No niin, oikein hyvää iltaa kaikille. Minun nimeni on Tontsa ja tervetuloa seuraamaan Pro Pilkin M-finaalin toista osaa. Tosiaan viime tiistaina, ja anteeksi, viime torstaina, heti mennään sanossa se Viime torstaina Puola otti tosiaan 4-2 johdon. Puola on tällä hetkellä kahden mapin päässä maailmanmestaruudesta Suomi puolestaan kolmen mapin päässä. Eli tosiaan täl, mennään sillä sanalla tänään, että pelataan niin kauan kuin tarvii, ja mikäli seitsemännen mapin kohdalla sekä järvipisteet että pikkupisteet on tasan, niin pelataan myös jatkoaikamappia, ja on tällä kertaa siikavalkeisin syksy aamu. Se on hyvin epätodennäköistä, mutta kuitenkin asia, joka on hyvä pitää mielessä, jos mennään noin, noin tarkalle. Ja otetaan tähän seuraavaksi sitten kiitokset uusista followeista. Korkkari tumpi, Tikkis, ja Haes Lae. Oikein paljon kiitoksia uusista seuraamisista. Ja seuraavaksi oikeastaan voisin esitellä illan vieraita Eli jälleen kerran meidän seurana on niin kuin ollut kaikkina muinakin kertoina, niin kisojen apujärjestäjä apujärjest, Ville Hokkanen, Havi J.R. Oikein paljon tervetuloa taas. Kiitos ja loistavaa iltaa kaikille. Jännä ilta edes. Kyllä, tosiaankin jännä, jännäksi tämä on tosiaan mennyt ja varmasti ihan samanlaista fiilikset on illan toisella studiovieralla. Teki tosiaan ruotsi suomi jälkeen paluun tänne studioon Erik Dekerlund, aka -Ets, viime viimevuotisesta Suomen maajoukkosta. Oikein paljon tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Jännittävää iltaa edessä. Kyllä, joo, tosiaan siinä kävi sillä tavalla. Viime kerralla, että Puola otti aika vahvan niskalenkin. Suomesta otti tosiaan 4-0 johon ja Suomi tosiaan sai mentyllä ihan ahven kappaleessa, niin kuin vähän ennakointiinkin, niin sai hyvin kavennettua pikkupisteelläkin sitä eroa kiinni, Ja tosiaan tuossahan ne näkyy tuossa aloitusskriinillä, millä tilastolla lähetään. Eli Puola 4-2 pikkupisteet 137 17 puola hyväksi ja tota, kokoonpanoja me ollaan täällä aika runsaasti. Me ei varmaan niihin sen syvällisemmin yhdytä ja Ed on myös Suomen joukkoista mielipiteensä sanonut, mutta ei olla kuultu kuitenkaan sitä, mitä Ed on mieltä Puolan joukkueesta näissä kisoissa tosiaan. Puola on pelannut erittäin hyvät kisat ennen finaaleja. Yksi tappio, yksi tasapeli Puolalta löytyi liettua ja sitten Suomelle tuo hävitty tulla. Loput mapit on ollut voittoja, Puola on ollut erittäin vahva ja tosiaan viime pelissä Puola näytti sitä, mitä se parhaimmillaan pystyy tuolla kokoonpanolla tekemään, niin mitä on Ed mieltä Puolan maajoukkosta tänä vuonna, millainen kokoonpano on? Nyt on tosi vahva kokoonpano liikkeelle, löytyy niitä erikoistaitavia pelaajia ja sitten löytyy tasaisuutta, että ei se ole, ole vain parista pelaajasta kiinni, toki se on tärkeää, että ne onnistuu, mutta ei se jää siitä kiinni, koko joukkue on vahva. Joo, kyllä, kyllä sitä on, niin kuin on tullut monesti sanottua itsellä etenkin Jasekista ja että ne on sellaisia pelaajia, joita tuo tiimi tarvitsee enemmän kuin mitään muuta, mutta kyllä se on nähty, että sieltä löytyy kyllä Chrisan, Pysio, ja oikeastaan kaikki muutkin tuosta joukkueesta, niin etenkin jos ajatellaan sitä viime, viime peliä, niin tuo Puola on näyttänyt sen, että tämä joukkue osaa pelata hyvin yhteen ja sieltä sitä vääntövoimaa ja taitoa löytyy kyllä aika paljon ja viime pelissä sitä nähtiin kyllä koko joukkueen mitalta, että ei ei voi sanoa, että yksilöt ratkaisis hirveästi välttämättä kyllä näissä peleissä se on ihan, ihan selvää. Tosiaan uh, meillä on, ah, meidän pitäisi me ei varmaan noita kaikkia mappeja heitä käymään läpi, mutta voidaan aloittaa siitä ensimmäisestä, mikä tänään on Astialla. Ja jos ajatellaan yleisesti ottaen näitä, ottakaa siellä hetki, mä käyn, käyn heittämässä meidän tuonne jos se on auki. Ei ole auki. No, ei se mitään. Voidaan katsoa sitten sitä ensimmäistä mappia, kun mä tuolta saan sen Ei jos sekä skriini. Tämä. Joo, eli jos ilman mapeista siellä on tosiaan Metsälampi, sitten sieltä löytyy Vuolasniva ja toi Merenkiiski ja sitten Savilahti syksy aamu oli viimeinen. Järjestys taas mennyt vähän väärin, mutta katsotaan niitä kohta. Eli jos ajatellaan yleisesti ottaa näitä kaikkia vesistöjä tänään, niin minun mielestäni molemmille hyviä mappeja, mutta ei välttämättä hyvässä mielessä. Eli molemmi, tarkoitan siis, että kumpikaan ei illan mapeista saa minusta minkäänlaista helpotusta. Molemmat osaa pelata illan mappeja kyllä todella hyvin. Meren kiski tulee olemaan erittäin paha, niin kuin tulee olemaan tämä Metsälammenkin syksy, tulee olemaan erittäin paha. Ja syynä on yksi omaan nimenomaan se, että ei niinkään se kalan syönti välttämättä, mutta se, että tämä, molemmat tiimit on pelannut tätä paljon, ja tämä on puolalaisten keskuudessa ollut aina tosi suosittu vesistö. Tässä ei pienillä tuloksilla tänään pärjätä, se on varmasti ihan selvää, mutta ja tosiaan ne jotka ei niin perillä tästä mapista niin tyypillisesti hyvin kevyillä välineillä morivavalla ja kakkosvavalla pilkitään ahventa, ruutana, särkiä, niillä ratkaistaan kyllä sijoitukset pääsääntöisesti ja sitten voi seassa olla sellaisia puolen kilon kilo, puolen kilo ahvin ja kilon ruutanoita, pienet suutarit on myös mahdollisia, harvinaisuutena easter -ekkinä, jopa lahnat on mahdollisia. Saada tästä mapista, ne on, se, ne on aika pieniä ja tosi harvinaisia, ne ei ole millään lailla pelin kannalta olennaisia. Mutta jos tästä tärppeä pitäisi ottaa ihan näistä paikkajakaumista, niin ehkä yksi tärkeä alue, totta kai meillä on tämä koko joen uoma täällä. Tai oikeastaan tänne voisi rajata kahtia sillä tavalla, että meillä on tämä ala oikea ja sitten meillä on tämä ala vasen suurin piirtein, jos sen rajaisi näin että miten nämä halutaan peluttaa, ehkä tässä tyypillinen ratkaisu on kaksi pelaajaa, molemmat saattaa olla tuossa ihan vieri vieressä, mutta yleisemmin näkee ehkä sitä, että tuossa on yksi, tässä on toinen, ja sitten mahdollisesti näillä main on myös pelaajia, ja sitten totta kai täällä, tuossa on vähän huonosti tuo viiva tiellä, mutta täällä saattaa myös yksi tai kaksi pelaajaa olla, ehkä vähän huonosti piirsin kyllä tuon, mutta kumminkin tämä tätä jo, joen uoma kokonaisuudessaan tässä kuuluu tänne tähän niin sanottuun ympyrään. Mitä sun studio mieltä tästä alavasemmasta? Sanotaan tästä alueesta just mitä nyt yritin tässä piirtää. Monta pelaajaa täällä on teidän on sopiva varma. ajattelin, että saattaa tällä se neljä, neljäkin pelaajaa olla, mutta mitä edon mieltä tästä alueesta? Kyllä sillä alueella neljä voi aloittaa, mutta sitten jostakin pelaajasta saattaa tulla liikkuva palaane, mutta kyllä se neljä mahtuu. Mitäs onko Villellä minkälaisia ajatuksia tästä? ei ole poikkeava mielipide, että neljä, neljä on tuolla alueella kyllä. Joo, ja sitten semmoinen unohtu sanoa tästä, että tässä on aika usein, nimenomaan tällä alueella, tä, tämä on, niin, tämä on totta kai mapin ihan peruspaikkoja, mutta tässä välillä syksylläkin tämä kestää todella hyvin painetta. Että tässä on väli, muutama peli, missä on ollut itse osallisena, on ollut sellaiset, että tästä on saattanut peräti neljä pelaajaa vetää sen tuloksen peräti neljä pelaajaa, se on oikeasti aika paljon sanottu, että, että tässäkin tietyllä tavalla, jos ajatellaan, että to, molemmat, jos tässä pelataan, niin kuin, ajatellaan, että toni joukkue tuplaisi tämän, niin sellaisella syönnillä se joukkue saa silloin edun tästä alueesta, mutta se on aika riski kyllä kuitenkin, koska tässä mapissa kyllä paikkoja on aika paljon, mistä sitä kalaa loppupeleissä voi ja pitääkin etsiä, että jännä nähdä, mikä on tässä se ratkaisu, Eli totta kai tämä ala oikein jo oman tärkeä, etenkin tämä paikka ja suurin piirtein oikeastaan tämä koko alaosa tästä ja sitten totta kai tämä pensaan alaosa täällä ja sitten tämä vastaranta myöskin. Täällä on enemmän sitä särkeä ehkä sitten, mutta ruutanaakin löytyy tosi hyvin. Ja totta kai sitten tämä, kuka hakee tästä kalaa, onko ne nämä pelaajat vai nämä pelaajat täältä vai onko täälläkin jopa aloittavaa. Näkee ehkä harvemmin täällä aloittavaa, mutta tämä on ehkä semmoinen lisäpaikka ennemminkin tämä joen oman pelaajille lähtökohtaisesti vai mitä on studiossa Ville mieltä? Joo, kyllä se yleensä, yleensä, sitä on. Ja kyllähän tämäkin tota, mappi vaatii sitten suht nopeita reagointia, jos, jos, vihut meinaa vähän hakea omiin paikkoihin. Kyllä, joo, ja totta kai meillä on sitten, Ed, Ed on muuten perillä varmasti tästä enemmän, Ed voi kertoa enem, enemmän ehkä tästä meille. Tosiaan tämä punna edusta, näillä mainon todennäköisesti pelaajista, täällä on toinen, ja aika usein, ei aina, mutta aika usein, tämä pelaaja täällä käy sitten myös pyörimässä täällä näin, ja ehkä mahdollisesti jopa tälläkin alueella poimimassa niitä ruutana syöntejä. Ja totta kai täällä on todella hyvistä ahventakin välillä, täältä monesti on pelin kyllä saattanut voittaa. Ja totta kai tämä punaidus on tärkeä, että miten jotkut pelaa muuten tätä punaidusta jopa kahdella, en tiedä puolesta, mutta yleensä täällä, kyllä täällä yksi ainakin on, joskus jopa kaksi, mutta. Ja sitten totta kai, että jos tänne laitetaan, noi, niin no tästä, tästäkin näkee aloittavia välillä, että tässä on näitä eri variaatiota enemmän, mutta mitä edon mieltä siitä, että Onko sun mielestä parempi, että tossa on yksi vai että täällä olisi toinen sitten kaveri aloittamassa kanssa? Mikä on sun mielestä fiksumpi tässä, kun sä oot ehkä enemmän perillä tästä punnan edustajasta? Kyllä toi koko punnan edustaja yläpuolella, niin se on yhteensä kaksi pelaajaa. Eli siinä punnan vieressä yksi pelaaja ja toinen pelaaja siellä ihan ylhäällä. Joo, joo, no se on aika lailla se, se mitä on... mä tuossa yritin kanssa sanoa, että... Ja, si ja siinä se on se kommunikointi, että yläpelaaja voi olla riskipaikka, mutta se pelaaja pääsee nopeasti liikkumaan vasemmalle. Ja syystä, jos toisesta, että pääsekin jämähtää aloituspaikka, niin se on tosi tärkeää tietoa toiselle pelaajalle, että jää varapaikkoja vapaaksi. Kyllä, joo. Ja sitten etenkin, jos on liukas jää, niin se liikkuminen korostuu entisestään vielä tässä. Sekin, sekin, on hyvä muistaa, koska kisamuoto on syksy, ja sitten jos tulostasoista on tullut vähän huonosti ehkä välillä, kuten viime kerrallakin tuli puhuttua kovista tulostasoista, mutta ei tullut itsellekään sanottua niitä määriä aina, niin mä sanon, että Metsälammella syksyllä se, se on aika, se pystyy, tulostaso saattaa olla samalla niin kuin keväälläkin, eli mitä enemmän niitä neljän kilon tuloksia on, niin sitä kovempi se on se tulostaso. Että parhaimmat, mitä syksyllä on ollut itsekin pelaamassa, on ollut sellaiset, että 3,6 kilolla, että pisteillä että jos se oikein hurjaksi syönti menee ja kala on tuollaista joukkueet on vastakkain ja syönti on kova, niin se saattaa neljän kilon tuloksilla enemmän kuin viisi. Ja silloin, silloin, silloin se ei kyllä, silloin se on tavallaan hyvä asia, mutta samaan aikaan sitten ei ole, että silloin kaksin peleillä on vielä enemmän merkitystä vaan ja liikkumisilla, että tästä voi tulla hurja taistelu, mulla on vähän sellainen fiilis, oli sitten liukasia tai ei, mä en usko, että sillä liukkalla jäällä sillä ei ole hirveästi merkitystä, kun katsoo millaiset joukkueet sillä on jäällä. Mutta mennään eteenpäin, että ehitään jotain tekemään. Ja sitten tämä, tosiaan meren kiiski. Ehdottomasti minun mielestä turnauksen vaikein spessu. se mikä tästä tekee vaikeen, no se on aika montakin asiaa, mutta ensimmäinen on se, että no lähtökohtaisesti no punnituspaikka on suurin piirtein tuolla ja lähtökohtaisesti kisassa apaut 70-80 prosenttia pelaajista jää tänne alas. Eli mä sanoisin alakerralla, mä tarkoitan tätä aluetta, koska kiis, täällä on sitä pikkukalaa enemmän ja kiiske on totta kai aika tosi paljon täällä alhaalla. Että tää on se, minne suuri osa pelaajista jää. Ja sitten tänne ylös, puhutaan sitä yläkerrasta vaikka ensin, että mä lähtisin itse siitä yläkerrassa, että varmaan matalan alueelta lähetään etsintä kiiskiä, mutta tosiaan mikä tästä tekee vaikeen, on se, että kun tää on todella, todella ailahteleva, yläkerrassa on sitä isoa ahventakin aika paljon, että ne, ne millä reijällä ne kiisket on, niin siinä on hirveän paljon epäsäännöllisyyttä ja voi olla, että niitä kiskiä sieltä koskaan löyä. Ja sitten miten nämä syvän penkat, onko nämä kiskikisos miten järkeviä. Näissäkin kiiskejä kyllä on, mutta se, että missä ja milloin, niin siinä on hirveästi epäsäännöllisyyttä. Ja sitten toinen kysymys on sekin vielä, että onko ne ihan tarpeeksi isoja ne niin kiskit, kun tämä ei olekaan palikkisa, Että siinä on sekin vielä, että minusta tämä yläkerran pelaajilla ei tule olemaan helppo, jos tänne pelaajia laitetaan. Kyllähän tänne laitetaan, mutta se kysymys, että montako tänne laitetaan, niin itse uskallan sanoa, että maksimissaan kaksi pelaajaa per joukkue menee tänne ylös, vai mitä on Ville mieltä? Joo, kyllä se näin tulee menemään. Että kyllä toi voi olla todella painoismainen mappi tuolla ylhäällä pelata. Että tuon, pelasin tuossa viikonloppuna, niin... kyllä täytyy sanoa, että en tiedä, monta, monta reikää tuli, mutta yhdeltä löytyi kiiskiä. Niin, niin, niin nimenomaan just, just sitä mä itsekin tuossa hain, että No, voi olla, että joku tietää asiasta joku se enemmän kuin minä tiedän, mutta se, että itse matalan kautta syvälle lähtisin hakemaan niitä paikkoja, koska matalasta on totta kai nopeampi niitä kiskiä kiskoa, mutta siinä on hirveä riski minusta sille epäonnistumiselle. Se on minusta peluttamisen kannalta aivan älyttömän vaikea asia itsessään päättää, että pelataanko ylä yläkertaa yhdellä kahdella. Kyllä mä uskon, että siitä laitetaan silti joku, koska alakerras on, muuten, alakerras on muutenkin aika ahasta. Niin, se on varmasti näin, mutta sitten alakerrassa taas on aika paljon paikkoja sitten puolesta, että mä nyt en tiedä, mitä mä tästä sanon, totta kai näissä on välillä aika paljon ahmenta, mutta nääkin on kiskipaikka, hyvisti sitten totta kai tämä tässä ja sitten tämä reuna niin sanotusti oikeastaan kokonaan ja samoin tämä alareuna ja sitten täälläkin, no voitaankin vetää oikeastaan kokonaan, että nämä reu... niin sanotusti tämän vaaleanpunaisen reunat ja sitten totta kai myös tämän toisen punaisen reunat on aika hyviä paikkoja, mutta alakerrassa sitten taas se ahtaus tekee siitä vaikein ja osittain se kiisken koko, että siinä on ehkä vähän tuuria mukana, että kummalla on isompaa se kiiski, mutta, mutta, se isompi ongelma on ehkä alakerrassa siinä, että kun on ahasta ja no ahasta ja ahasta, mutta kuitenkin syyn, niillä paikoilla joilla kala syö, niin voi tulla ahasta, niin siinä on sitten kysymyksenä just se, että kun kalapaikolla voi olla iso viive, kiiski ei välttämättä alussa syö, jolla niin siinä on hirveästi sitä, että pitää osata olla maltillinen, mutta samaan aikaan pitäisi osata liikkua nopeasti. Varsinkin, ja sitten lisätään siihen vielä se kiiskien, miten ailattevaa kala se on. Sitä on vaikea välillä, niinkun, niitä syöntejä on vaikea ajoittaa oikein, minun mielestä. Etenkin tässä mapissa se on vaikeaa. Joo, ja täälläkin tota, sanotaan, että jos vaan niitä kiiskejä löytää, niin ei välttämättä kannata lähteä vaihtaa paikkaa. Että... Ei, en, ennemmin se voi olla se, että sä saat selville sen, että mikä on se paras mahdollinen pilkki. Mm. Et se voi olla se ratkaiseva ero, että pilkit vastusta ja vastaan koko järven ja jos sulla on ollut se oikea ottipeli, niin sillä teet sen eron. Niin kyllä, se on, to on tosi tärkeä asia. Totta kai kun tosi syvältä pilkitään, niin monet saattaa olettaa, että pelataan kolmosvovalle olla isommalla pystyllä. Mä osittain on samaa mieltä siitä, että itellä kolmosvapa pysty ja morrivapa, plus siinä sitten morri tai sitten pie se pieni kupari pysty pikkukupariksi sanotaan sitä tiimipeläjien keskuudessa. Se on itellä ollut se kompo, jolla mä oon aika hyvin pystynyt niin kuin, taklaamaan ne kaksin pelit tuolla alhaalla. Et se tuntuu, tuntuu, siltä, että se morrivapa on luotettavampi sen kiisken kanssa. Vaikka sä syvältä, syvältä joudut sitä kalaa vetämään, niin morrivapa on useimmiten itessä jo aika hyvä ratkaisu, mutta sitten taas mikä sulla on siinä morrivavassa kiinni, onko se se morri vai joku pien, pieni pystypilkki, niin se voi olla ratkaiseva tekijä. Että si siitä en osaa sanoa, kumpi on loppupeleissä parempi ratkaisu, mutta se on yleensä ollut pikkukupari keltainen morri on ollut ne, jolla mä oon ite sitä, ite sitä, se on sellainen perusvarma kompo. Niin ja sitten yksi ongelma lisää vielä alakertaa, kaikkien näiden lisäksi, mitä tässä on mainittu, näiden epävarmuustekijöiden lisäksi, niin on se, että jos siellä on hyvin ahventa alhaalla, sitä pientä ahventa, kaks 200 ahventa, niin sitä voi olla vaikka kuinka monessa paikassa silloin parhaimmillaan, ja silloin siitä on aika paljon haittaa sitä ahvenestakin. Että tämä, ei tule helppoa. Mä voin sanoa, että tämä ei tule ole helppoa, ja pisterajoista on hyvin vaikea sanoa, mikä se on, että niin jos puhutaan painosta, kisketän täällä on todella isoja, että voittotulos voi olla jopa lähellä kiloa, se mä luulen, mutta sitten just kappaleen määrissä kymmenen kiskeä, kuinka korkealle kymmenellä kiskellä pääsee. Kyllä mä luulen, että sillä pisteelle pääsee, mutta se, että kuinka korkealle, niin sitä en ole varmaan. Vai mitä studio on mieltä pisten rajasta? Montako kiiske se noin voisi olla? Se on 10-15 kiiske, riippuen koosta. Mm. Joo, ja sanotaan, että just se koko, ne voi periaatteessa olla se, että 20-30 grammasta keskipainoltaan 40-50 grammat. Siinä on aika monta starammaa sitten eroa. Joo, ja 80-90 kiiskiä tulee joka pelissä. Mm, onhan niitä harvina, harvinaisia eriä on, että alle kymmenen riittää, mutta se on sitten sit yleinen tulostaso, pakko olla heikko. Sitten on paljon ahvenia joukossa. Kyllä, joo. Siitä, siitä ei tule helppo. Mennään oikeastaan, meillä on ehitään käy ainakin nyt se kolmas mappi sitten jos mennään Savilahelle 7 mappiin tänään, niin se pitäisi jollain pelitaulalla käydä läpi. mä en usko, että me tämän jälkeen enempää tehdä. Oikeastaan, mä, oikeastaan te, tehdäänpäs nyt silleen, että mä menen nyt sinne hostille. Se on varmaan nyt auki jo. Niin ei tarvi sitten kiirehtiä sen kanssa. Ihan sekka. Joo. Laitan kysymyksen tuonne. Ihan sekka. Joo, rupetaan katsoa sit sitä. Tota, mikäs se niissä oli tää vuolosniva? Mä vaihan tuolta. Näkymät. Noi, eli Vuolas-Niva kolmas mappi tänään, hyvin todennäköisesti pelataan Vuolas-Nivakin tänään, ja no tämä on sitten sellainen mappi kanssa justiin vähän niin kuin että siinä Puola, Puola pelaa tätä paljon Suomion kanssa, jotenkin nuo pelaajat, jotka tällä hetkellä suomi on, niin on pelannut vuolasti nivaa aika paljon tiimipeleissä, eli tämä on aika, aika niin kuin, tästä se ei kaksin, pelaaminen ei tästä niin paremmaksi tai pahemmaksi oikeastaan voisi mennä varmaan tänään, että tämä tulee olemaan paha, että simppeli silleen analysoitavaksi, että jakaumat on aika helppo silleen sanoa, että joilla, voi, joella sit ajatellaan, että sijainteja, niin se on vähän sitten vaikeampi sanoa, mutta se on lähtökohtaisesti niin, että joilla on viisi pelaajaa per joukkue, täällä on kaksi pelaajaa per joukkue ja täällä on kolme pelaajaa per joukkue. Tai sitten nämä lammet voi olla toisinkin päin. Mä nyt en usko, että tänne välttämättä kolme pelaajaa laitetaan, mutta miksi ei, on se vaihtoehto, sekin jotkut tykkää sitäkin tehdä, mutta luulisin, että kaksi täällä ja kolme täällä, ja ne kolme, jotka täällä on, niin ne on todennäköisesti sijoittunut osapuilleen näin. Voi olla pientä eroa tästäkin, ei ole ihan ehkä laserin tarkka tämä, mutta isoin kysymysmerkki, joilla se on pitkälti sitten sellaista, että Pitää olla nopeita peliä, pitää osata kommunikoida hyvin, pelataan kaverin kanssa paljon vierekkäin. Ja se on nopeita liikkumista hyvin paljon, myöskin malttamista, mutta hyvin paljon nopeita liikkumista ja reagointia pelataan kevyillä välinillä, koitetaan saa harjussiikasyönnit ja maalliset viivessyönnit sitten heikommilta avannolta kisan lopussa omille. Siinä joutuu pelaamaan tosi nopeita peliä välillä, se on kaikkein tärkeä asia siellä. Mutta sitten Rautulammissa, etenkin tämä ylävasen, niin pahin asiahan näissä nyt on se, että kun no, syönnit on hitaita välillä, niistä on välillä vaikea ottaa selvää, välillä on vaikea ottaa selvää syvyydestäkin, mistä ne syö, ja sitten siinä on se pahin elementti, eli ne niin sanotut ponarit, eli sellaiset 700-2 kiloiset raudut, niitä on joka pelissä jaossa jonkun verran, ja niillä on aika iso rooli täällä välillä, että ne, ne, ratkaisee, en mä tiedä, ratkaisee pelejä, vähän ehkä liikaa sanottu, että ratkaisee pelejä, mutta sanotaan nyt näin vaikka, että jos pelkit tässä vaikka jonkun kanssa, ja, ja sä saat kymmenen rautua, ja se toinen saa kymmenen kanssa, ja silloin ne kaikki ponarit siitä, se on silloin kaksi kiloa vähintään eillä sua. Noin, apaute. Kyllä niillä voi olla isoakin merkitys täällä ponareilla, vai mitä on Ed mieltä Rautulamesta? Siinä on val valtava merkitys, ja se, että yksi tärppi ohi, ja kala menee vierustoverille, niin se on, se on vaikeaa. Kala pitää saada kiinni, ja isot pitäisi nousta, ei ole varaa irtoamiseen tänään. Mm, kyllä, mitäs Ville on mieltä, onko Villellä lisättävää jotakin tähän pieneen rautulampi. rautulampiin? No sanotaan, että pikku siellä voisi sanoa, että kappaletta vetää suhtaisesti, sehän on tosi pientä rautua, mutta siellä se, niin kun se, voisi sanoa, että hyvä, varma pistetulos, niin se vaatii sen ponarin ja jos se menee kaverille, niin sitten olet todennäköisesti auttamatta jäljessä, että se ponari voi olla 600 reilu kilo, kilo sitten kyllä. Kyllä. Si siinä on ongelmana kolme paikkaa ja molemmat joukkueet pelaa ja sen kahdella, niin se voi olla, että joku noista kolmesta paikasta jää tyhjäksi ja alussa, niin uskallatko tehdä siirroa ja luotat siihen, että Bonari odottaa toisessa kohtaa vai jäätkö pilkkimään. Se, on... se voi ratkaista, se voi olla fiksu siirto tai sitten ei. Et... Sen kun tietäisi. Kyllä, mm, se on jännä nähdä tosiaan, että miten siinä käy. Oikeastaan joista, joista mulla ei ole mitään lisättävää, niin kuin äsken sanoin, että nopeita reagointipelikevyillä välillä pelataan harjusta siikaa. Taimenia haukia voi olla seassa, mutta niillä nyt ei sitten välttämättä hirveän iso merkitys ole siinä niissä lopputuloksissa. Mutta oikeastaan voi ja meillä ei ole enempää aikaa käydä sitä läpi. Mä menen tuonne hostille takaisin ja katon noin takasin ja hetki mulla on tässä mulla on tässä vähän tota teknisiä ongelmia. Ja sekka. No niin. Ja mulla on tosiaan ollut ihan, oli vähän nettiongelmia tuossa aiemmin ja nyt vähän tässä jännitän, että joo tosiaan vähän silmät pullistu omassa päässä tuossa varttia ennen. <laughs> Rupesin tarkistaa netin nopeutta, niin 15 mega oli downloadi. Pitäisi olla 300, niin oli 15. Kytkin modemin pois päältä ja laitoin takaisin päälle. Sitten rupesi 300 työntää. Toivotaan, että se ei nyt Tee omia temppuja, mä en oikein tiedä mistä siinä oli kyse, mutta sitä tässä kattelin kanssa vähän, mutta no, kaikki pitäisi olla kunnossa nyt ja onko se täällä, okei ikkunakin taitaa olla auki, hyvä, hyvä. Laitetaan toi koko ruututila vielä pois päältä ja nyt ollaan valmiita. Mä en oo chatti ehtinyt lukea ollenkaan, on, on oikeasti pahoillani siitä. Profi sulle kiitos followista. Ollaan studiossa intoa tänä kuin ilmapallot, kyllä, vähintäänkin. Hyvää iltaa Kritskille, hyvää iltaa hullu huutajalle myös sinne chattiin, oikein paljon tervetuloa. 25-30 kiiskiä vaatii voitto. Joo, no se, se voi olla kyllä, joo. 25 on aika kova määrä, mutta on se mahdollista kyllä. Kiitos Apulossista Heleälle ja äh, sitten Fredemeistä, anteeksi, Vonarille ja Heleälle ja Perttelille, kiitos followista. Tähän mun piti täältä katsoa. K kaksi norppaa pirstit tohon karttaan. Niin taisin tehdä jo, oli kanssa se metsälampi. Saatto olla, että niistä tuli vähän norpan näköisiä. Se on varmaan Metsälammen kartta. Joo, pitäisiköhän oikeastaan... No, kaikki on hyvin. Kaikki pitäisi olla kunnossa. Toivotaan, että netti ei nyt mene sekaisin mulla. Sitten uudestaan, niin kaikki pitäisi olla kunnossa. Joo, antaa tuonkin olla vaan No Eli nyt ollaan 9, 7 sekuntia enää jäljellä. Suomi Puola, Puola johtaa edelleenkin 4-2. Eli Puolalle kaksi mappivoittoa, Suomelle kolme. On tänään mitä tarvitaan. Ja tosiaan sitten tota... No niin, onko se Go, go. Joo, kyllä, siellä Jasek Tseri ja Tintti sanoi, että let's go, let's go, sitten mennään. Katotaan. Ja sitten siitä, tos, siitä lähtee. Ja tosiaan, jos Puola onnistuu metsälomme voittaa, niin ensimmäinen ottelu järvi on sitten Merio. Mutta vähintään kaksi järveä tänään pelataan. Miten veikkaan, nyt, pelataan kyllä enemmänkin. Mutta Metsalampi, niin kuin mä sanoin, tästä tulee erittäin tiukka taistelu. Me ehitty kaikki asioita läpi, es Metsälamista tuossa aiemmin. Ja, mutta niin, ei se mitään me käydään niitä mapia aikana läpi ja ei tullut liukkaita, se on molempien kannalta erittäin erittäin hyvä asia varmasti, mutta ai ai, tuli aurinkoinen keli, tämä aurinkoinen ja syksy, mä oon ennenkin sanonut, että tämä on myrkkyä välillä, se on pieni sellainen jaiks kyllä minusta tähän, mutta katsotaan, ei välttämättä ole vaikutusta, kun on näin hyvät joukkueet jäällä ja titti menee sinne Meenelin kanssa ja Sevy puolestaan jää sitten siihen, ei mennyt Darekin kanssa, mutta jää siihen alemmas. Katsotaan Darekin kohta, se on just, no se itse asiassa se on, mä näytin äsken studiossa tuota. Darek on suurin piirtein ton piikin kohdalla ja Sevy on puolestaan sitten tämän portaan kohdalla. Molemmat hyviä aloituspaikkoja kyllä. On. Sinne menee tinttiä meenel tuonne niemen kärkeen. Meenelet kaarta ennen tinttiä sinne. Ja sitten puolestaan ala oikealle menee kukapas muuka kuin Jasek Zervalas. On nähnyt tämän parin täällä ennenkin. Sitten sinne menee Peatsia vielä kanssa. Sitten on pinturihaukka siinä pensaa alapuolella. Taitaa olla suunnipiteen välissä, en ole varma, onko se siinä syvään puolella. on. Pinturi on siinä kahden palkin syvyydessä. Saa aloittaa vapaasti, mutta veikkaan, että ei kovin kauan saa olla. Ja sitten puolestaan Beret ja kahdeksas kääpi on siinä, mistä tuli puhuttuakin siinä. Tuon, en nyt tiedä, voi katsota Portaxkin sanoa. Itse on tätä tota vaikka paljon pelannut. Siinä on molemmilta pelaajat. Tinti taitaa olla, anteeksi, kääpi taitaa olla siinä syvemmän puolella. Keskellä on Suomella tuo suomalainen tuppolaus siinä on aika lailla Nova ja esmen, niin kuin mä itse arvelinkin, että on, ja sitten siinä on Piotrekki Esmen kanssa, eli Puola siihen vähän väliä, mutta sitten puolestaan Studet on täällä tuolla noin, mistä tuli kans puhuttua, puolopeluttaa. sen, sit, totta kai, tästä ei puhua tää vasen laita täällä, missä Resupekka ja Chris on matalassa, Aika ahven vetosta välillä, mutta ruutanaakin löytyy myös, ja sitten siinä on molemmille tuo syvänekin vielä tarjolla, sekä kärki aika perustaktiikka ja peruspaikka tähän mappiin siitä molemmilta. Ja täällä on puolestaan Howell, joka on Morpheus kylkikyljekkäin justissa tuossa, mistä tuo niin sanottu reuna vähän kääntyy ylöspäin, erittäin hyvä paikka, ja sitten aku on puolestaan siinä joen suulla enemmänkin. Ja nyt kun me otetaan tämä alue tästä, niin täällä on Suomella neljä pelaajaa, puolella kolme, sitten on ja Helmut on tosiaan täällä yksin, täällä ihan alhaalla. Tääkin on hyvä paikka, osaa olla välillä pikkusen riskialtis, välillä on kala liian pientä, Noniin, no niin, Helmut ei sillä kauan viihtynyt, mutta se kuitenkin oli Puolan ja kai Rava Uue. No, se, oli kuitenkin, se on kuitenkin Puolan tapa lähestyä tätä, eli jälleen kerran nähdään tätä, että molemmilla on erilaisia lähestymistapoja. Darek on liikkunut täällä, jo, Sevy on yhä aloitusreijällä. Mm, siellä on Meinek itse asiassa liikkunut jo. Mennäänpäs katsoa, tota, minkäs me mentäs. Mennäänpäs vaikka tänne, missä on Morfeus ja onko siellä kala alkanut jo syömään. Mä veikkaan, että kumpikaan ei tosta, ihan heti on liikkumassa. On välillä sellainen tämä paikka, että siinä joutuu malttamaan, mutta sitten sit, kun siinä kala on, niin siitä kyllä tulee ja paljon sitä. Nyt taitaa kädet käyvä haavoille olla. Aika nopeasti nosti, tuo ei ollut mikään iso kala kyllä, jos oli kalakaan ees. Samoin aku nosti, joo, aku itse nousee kokonaan. Meneeköhän aku kattoo se studentin nytte? Vai kairaako tohon nimen kärkeen? Ei kun se kairaa siihen, joo, pikkusen lähemmäs nimen kärkeen. Tohon yläre, no, reuna yläreunaan, koska se niinkin sanoi, ihan hyvä paikka. Krissan on puolestaan nyt jo tulossa tänne. Kaadaan nimen kärkeli Resupekka jätettiin yksin tuonne vasemmalle. Rissanilta minusta rohkea liike kyllä. Näin aikaisin lähtee Resupekan vierestä siitä paikasta. Todella rohkea liike. Mutta kuten on nähty, niin Puola nämä liikkeet on kyllä osannut ajoittaa aika hyvin näissä peleissä, joten en, en arvostele. Ja Resupekkakin siirtyi, eli se oli molemmilta silloin, joo. Eli siellä ei itse asiassa syönyt kalavaa, mutta mä yllätyin nyt kyllä vähän sen, että molemmat tuli suoraan tänne alas. Ei menty kokeile tätä esimerkiksi tästä, vai mennäänkö sitten myöhemmin ei, ei kupikaan uskaltanut ruveta sooloille, ja mentiin lähemmäs vaan vihun pelaajia tänne maalisia siirtymiä varten. Nyt siinä haualle olla käy kädet muuten ja käy muuten morfeoksellakin. Nyt saattoi molemmat nostaa jonkun vähän järkevämmän kala jo siitä, mutta vähän hidas, hidas, syttyne alku on kyllä, niin kuin tyypillisesti on välillä syksykisoissa. Ja tota, mennään katsoa sitten, täällä on, joo, tänne on nyt Peret siirtynyt puolestaan. Kahdeksas kääpiö jätetty yksin siellä Peret tosiaan on siirtynyt tänne Novaan. Ja Esmen kanssa tässä on nyt sitten molemmilta se tuplaa, eli tunnelma on aika tiivis. Ja tosiaan tämä on tämäkin mielenkiintoinen siirtymä. Tässä on Peretiltä on hyvä liike tulla nyt tähän ja oikeastaan tosi järkeväkin liike minun mielestä. Et ainoa mikä tässä on se, että jos tässä pikkusen viivellä alkaa syömään, niin se voi kahdeksan kääpiön pussiin sataa toi paikka vielä, mutta liian aikaista sanoa tässä vaiheessa yhtään mitään kyllä siitä. Tämä oli Peretiltä hyvä liike minun mielestä. Eriomainen. Koska se riski tässä on just se, että jos siinä on se hyvä syönti ja siinä on omi, vaan biotrekki, niin se ei, se ei, Puola ei silloin pysty ottaa kaikkea pois, mitä pitäisi ottaa. Mutta nyt Nova sai peretin siihen, eli Novakaan ei helpolla tästä pääse. Se on ihan selvää. Nyt voi jännä nähdä sitten, että kuka tässä on. Kuka ottaa tältä alueelta niska lenkin, siinä kaikilla, kaikilla, kädet minusta kävi, että kalaa siinä tuntuisi olevan. Kysymys on vaan siinä, että kuinka hyvistä on. Ja totta kai, jos ajatellaan sitä, että pilkitään paljon morrivavalla esimerkiksi tässä mapissa, niin ja tällä join uomalla, etenkin syksykisoissa, särkeä on välillä aika paljon alle, ja ne särkipomput ei ole mitään hirveän mukavia ottaa aina kevillä vavoilla. Se vaatii tarkkuutta, nopeutta, ja ennen kaikkea se vaatii hyviä hermoja. Etenkin, kun varsinkin sen jälkeen, kun surviasin pääsee loppumaan. Se on erittäin psykologista peliä kyllä tässä mapissa, kun pelataan näitä, näitä ahtaita kaksin pelejä tässä keskellä. Minä katsoa yläkertaa, että joo, siinä peretilläkin kädet käy, eli ilmeisesti Novalla. Joo, kyllä siinä kalaa on molemmilla joukkueilla. Täällä puolestaan on aika mielenkiintoisia asioita tapahtunut, Itse tämäkin on ollut huono alkuun. Sieltäkin on siis tittikin on joutunut siirtymään. Joo, on ollut, vähän, on ollut muutamat paikat kyllä näkyy aika huono. Sevy on puolestaan, ai ai, Sevy on joutunut puolestaan liikkua Darekin viereen. En tiedä missä vaiheessa on liikkunut, mutta ja sitten se on, tämä on minusta jännä, että Menel ei lähtenyt tänne vasemmalle, vaan Menelkin tuli tuohon punna eteen. Eli tämä on nyt Sevyyn kannalta aika huono tilanne siinä mielessä, että jos tästä molemmat onnistuu puolalaista sitä kalaa löytää niin justisen nyt, ja, niin sevy ei pysty mitenkään estämään sitä toista, mutta, mutta se vaatii puolelta vähän munkkia kyllä. Menel on nyt vaarallisella paikalla, että siitä en ole ihan varma, onko se ihan kohdilla, mutta siinä ole iso ruutana lähtee syömään, niin... Vähän vaikeaa on Sevyllä reagoida. Kyllä. Tintti on puolestaan yksin tuolla vasemmalla. Kyllä siinä Darekilla ainakin kalaa on. On varmaan Sevylläkin, mutta Darek siitä ainakin jonkun kalan nosti. Tintti on tosiaan yksin täällä vasemmalla. Tämä on puolelta väitä, että tämä on silti vielä ehkä vähän isompikin riski, koska yleensä jos tämä on huono, niin sitten jostain täältä kyllä ne kalat löytyy. Ja täällä on Tintti nyt aivan yksin niin kuin mä sanoin, meidän aika yllättävä ratkaisu minusta tulla puna eteen. Mä en olisi ihan tota osannut odottaa, mutta katsotaan. Äkkiähän nämä tilanteet täällä muuttuu. Mutta tintti on kuitenkin irti täällä, jos täällä kalaa on vaan löytynyt, niin tintti on tosiaan päässyt irti. Ja kyllä se nostaa aika hyvän aikaan nosti noin matalasta tässä mapissa, vaikka se morri vapaakin. Hyvä kala, tuo oli hyvä kala, tiettekö. Tuo oli oikeasti hyvä kala. Lähetä kah- kah-, kah ramman varmaan. Mm. Eli isot ruutanat kun on täällä, niin se on hyvä merkki. Se no, on erittäin hyvä merkki. Ja, ja, kun ne ahvenetkin voi olla ihan järkevän kokoisia, joo. Su sua Suomeen kannalta niin on tietysti mahdollisuus, että tintti vetää tulokseen ja sevy saa pelattua puolalaisen tulos. Se e on Suomen kannalta oikein hyvä tulos täältä yläkerrasta. Ja siinä on muuten Jasek käynyt pinturin vieressä. Jasek on siirtynyt takas tuohon alas. Valas on yhä aloitusrajalla. Peatsia on pikkusen liikkunut. Kajaksi Kääpio joutuu nyt puolestaan Eli tämäkin oli huono alkuun, ja näin nähdään syökö tässä sitten lopussa. Se siirty puolestaan siihen keskelle. Eli puolella nämä siirtymät on ollut alussa ainakin oikeita, koska Suomen pelaajat ei ole niistä päässyt irti. Täällä on puolestaan sitten helmut yhä alhaalla. Pinturi on tullut siihen viereen, justi tuli itse asiassa. Eli tässä nyt on pieni riski ehkä, että täällä alhaalla on... No, no pinturi itse asiassa siirtyy, eli onko sitten kuitenkaan helmutilla hirveän hyvää syöntiä täällä. Mm. no, en tiedä. Sitä voidaan katsoa vähän myöhemmin. Resupekka meni puolestaan nyt takaisin tonne, mistä aloitti. Kristan on yhä siinä niemen kärjessä. Ja Aku on muuten yhä siinä syvällä kanssa. Eli Aku ilmeisesti onnistui löytää kalat siitä. Krissan ei ole kuitenkaan mennyt viereen, eli vaikuttaa siltä, että... Aika nopeasti nyt kyllä Aku nosti kalan. Vaikuttaa siltä, että Kristan on löytänyt kalaa tästä. Ei ole... Joo, ei ole löytänyt. Kristanin liike. ja. Mielenkiintoista. Haualle, joka tuplataan, on minusta mielenkiintoista kyllä. Mä olin ihan varma, että se ton akun ottaisi mieluummin, mutta ei. Näköjään Haualle on tuplaus, on piksumpi idea. Krissanin mielestä, ja kyllähän se tietysti voi ollakin. Koska nyt siinä on kyllä... Koska nyt jos, nyt jos, nyt jos tuo onnistuu, tuo tuplaus, niin Haualle olla, tämä, tämä tulee ole hyvin vaikea peli Haualle olla vielä tämä ei ole niin hyvä paikka, että tämä kestää tuollaista painetta kovin pitkään. Ellei siinä sitten ole ihan unelmasyönti päällä. Mutta kyllä siinä akulla, kyllä jonkun kalan nosti akukin siitä, kyllä sillä akullakin kalaa kyllä siinä on. Ainakin hyvän, hyvän kokoiselta vaikutti. Kyllä, kyllä vaikutti jo, että akullakin on ihan hyvä tilanne, jos nyt onnistuu löytää kalaa. Siinä, ole, siinä on puolalaisia kyllä lähellä, mutta ei ole kuitenkaan kukaan tullut siihen viereen ainakaan vielä. Joo, Haavalle on... Mitä? Ha, Suomi ei ainakaan pelleille siinä... siinä tehtiin itse vaihto. On kymmenen minuuttia pelattu, tehtiin vaihto. Mä vaikkaan, että siinä on Haavalle, joka vetänyt hyvää kalaa aikaisemmin ja nyt sitten Ja koska akulla on ollut vissiin vaikeampaa, ja sitten ehkä tämä tehtiin siitä syystä, että, tämä, että aku, yrit, aku, aku yrittää tuolla siirrellä, että yritetään estää saamasta noita tuloksia tuosta. Niin. Akku voi ehtiä vielä pisteille ja pelaa puolalaisia pois ja jolla yritetään saada top kolme sijoitus. Toi on järkevä. Kyllä, toi oli aika järkevä liike, mutta Suomi ei pelleille ainakaan tänään, nimittäin noin aikaisia vaihtoja Suomen en ole nähnyt tekevä vielä ai aiemmin se turnauksessa. Joo, siinä ei pelleillä kyllä yhtään, se on ihan selvää. Kato, jännä nähdä, rupeako tuosta puolalaisetkin liikkumaan kohta. Joo, kyllä tämä keskusta vaikuttaa siltä, että täällä on syönti siellä on Nova ja Peret yhä vierekkäin, siellä on myös Biotrack ja Esme yhä aloitusreillä. Jos se nyt ihan väärin muista, niin tähän on melkein sama, mitä se oli silloin vuosi sitten. Silloin tässä kyllä, kun itse oli jäällä, silloin taisi olla niin, että siinä oli Esme ja Pinturi haukka viimeksi tässä keskellä. En ole ihan varma, mutta tämä muistuttaa aika paljon sitä vuoden takasta, tai vähän yli vuoden takasta, kun Metsalampi oli MM-kisoissa. Se oli silloin, silloinkin syksy aamuna, mutta silloin se oli alkulohkoissa, muistaakseni. Ja siinä on Peretille mennyt muuten se ponari siitä, se on muuten aika outs juttu kyllä. Jos se on se ruutana, niin se on oikeasti aika outs, koska se voi olla kilon kala. Ja jos se on se ahve, niin silloin se on se viien ramman kala, että se nyt ei ole mikään maailmanloppu siitä, mutta Peretille se kuitenkin meni siitä. Mutta tässä voi se toinenkin ponari olla, se voi olla ahve ja ruutana molemmat, se voi olla. Joo, se tuli, meni Peretille ja mennä sitten katsoa tänne kaksi on tullut takaisin siihen, mistä aloitti, ei, ei vieläkään syö siinä, peatsiakin on tullut siihen lähemmäs, nyt menee kaksi siihen viereen, varmaan sen karavan reikä tuokin on, eli tämä vaikuttaa tosi vaikealta nyt puolesta, ja sitten täällä, täällä puolesta on käynyt niin, että no pinturi on lähtenyt johonkin mennessä, on varma mihin se on lähtenyt, varmaan tulla, se on siellä helmuti kanssa varmaan vielä jossain, vaan onko sitten, niin mä luulisin ainakin. Tosiaan si siinä on käynyt niin, että Jasek on joutunut siirtymään valaan viereen että... Yläkerrassa isoja muutoksia. Joo, siellä on muuten tapahtunut paljon. Itse mennään nyt sinne, kun siellä on tapahtunut. Siellä itse tintti ja nyt on takaisin vierekkäin. Ei se vaan ollutkaan niin hyvä tämä, mitä mä luulin. Tai kyllä se sai sitten jotain, mutta vissi se tyrehtyi se syönti sitten kuitenkin. Tintti joutui siirtyä siihen keskelle tota sinistä ja siihen on menel tullut viereen. Mutta minusta, no on tuo menelkin hyvin sijoittunut kyllä. Voisi menellä olla vähän ylempänäkin kyllä, mutta en ole varma, onko kumpi tullut ennemmin tähän. Mutta meillä on kuitenkin tullut katto, että se sitä ihan kaikkea nostas. Eli ei tämä nyt ottaa sanottu vielä. Nyt käy kädet aika pitkään. Ei, Joo. Ja se, että edessä nyt on Suomen pelaaja yksin, niin se on Puolalta aika iso riski. Joo, sillä taitaa... Vaikka olisi ollut vaikea alkusyönti, niin silti. Kyllä siellä taitaa sevy olla Joo, punaiset tosiaan nyt yksin, siihen tuli meenel katsoa tinttiä tosiaan. Kyllä tintillä kädet käy taas, tässäkin tuntuu olevan kalaa, mutta Onko samanlainen kuin tuo aiempikin reikä, että sinne ei tarpeeksi syö vaan sitten. Että se on jännä nähdä, kauan tintti tässä sitten istuu loppujen lopuksi, mutta vaikuttaa hyvältä. Siirtyy al aloitusreikään vielä. Siitä lähtee monesti viiveellä syömään, että se on. Darek on nyt vähän pieni kysymysmerkki, että onko hän alkanut saamaan kalaa. Joo, Darek on tosiaan siinä niemenkärin vasemmalle vähän siitä Niemenkärästä, ja ei edes Se on, en varmaan ei se kauan sinne on varmaan ollut. Mutta kyllä tässä kalaa ei, on. Siitä äsken tosta alempaan kesket. Joo. Kalaa olevan tässä, miten sevy punna -eessä saa olla tosiaan aika vapaasti. Nyt tämä on Puolalta, no en mä tiedä, riski. No riski ja riski, mutta hyvällä paikalla sevy kuitenkin on siinä. Just siinä, mistä mä itse puhuin, ei nyt ihan siinä, mutta melkein. Mä nyt en tossa... Mun mielestä puola, Kairasi se vähän väärään kohtaan. Sevy on mun mielestä nyt paljon lähempänä sitä oikeaa kohtaa. Joo, katsotaan. Kyllä katsotaan, että onko siinä... No nyt käy kädet ainakin. Jaha. Joo, hyvä kala oli Sevy. Sevyn pelaaja nimittäin rupesi kehuskelemaan heti, kun nostit on kalaa, Hyvä kala oli tuo. Eli ei ole mitään menetetty kyllä tässä. Mutta kysymys on just nyt siinä, että kuinka paljon Darek sai tästä alkuun ja kuinka paljon sevy sai tästä alkuun ja miten paljon sevy on nyt saanut tästä, että kuinka paljon, onko sevy darekkia eellä ja kuinka paljon se on sitä eellä, jos se on sitä eellä vai onko, onko sevyllä vasta nyt löytynyt sitten ne kalat kunnolla, että siitä ei voi olla varmoja, mutta tällä hetkellä nyt käy pitkään. Miten tuli veret muuten justi sen jäälle nyt, just tuosta kalasta tuossa. Eli, eli, siitä nostettiin todennäköisesti, voikaan se olla ahventaa ruutana kumpi vaan. Ei voi olla Kun minusta se on... No, en mä te, en sano mitään. Ahventaan ruutana se kuitenkin on ollut. Eli sevylle tuli ponari siitä punaista. Se on erittäin hyvä juttu. Jännä nähdä, Darek meni muuten sinne niemen kärkeen nyt. jännä nähdä, reagoiko Darek kuinka nopeasti tuohon omaan liikkeeseensä, että tuleeko takas ja Helmut tulee nyt sitten, tuleeko Helmut nyt sitten katsoa sevyä. Näyttää siltä, suunta on suoraan sinne. Eli Helmutilla on mennyt tämä ehkä vähän läskiksi, mutta mitä jos sanottu vielä. Kuitenkaan. Ja sitten puolestaan Aku on lähti jättänyt morfeuksia ja Krissani siihen, eli siitä ainakaan Aku ei ole onnistunut tarpeeksi, aina, mutta puolestaan Studet on tullut sitten Hauenleuvan viereen. No nyt Morfeoskin sai tarpeeksi, ja sitten menee varmaan, no katsotaan mihin menee. Siellä ei ole uusia ponareita nostettu. Resupekka kävi nyt on syvänteen, menee varmaan yhtä aikaa Morfeoksen kanssa tonne ylös. Joo, mä arvasin. Ja se, miksi mä arvasin ton, niin on siinä, että koska Resuki tietää sen, että... <laughs> Resuki tietää sen, että tota, niin, täällä voi olla vähän jälkijättöstä kalaa. Siihen ei passaa päästä kaveri yksin kattoo sitä viivittä. Tuli Resulta hyvä reagointi. Blokkassa vielä jo. Haku, ha haku meni, Chris Reijali, mistä Chris justissa nousi. Näinkö mä oikein? Miten ne pääsivät noin lähelle? Meni... Vai ne siis mitäs... alkaa kairaamaan ja aku, aku, tuli sitten siihen niin. hauelle aloitus. Näyttää niin, että on hirveän lähekkäin tossa. Niin ja ne kyllä onkin. Sinä aku, aku, pystyy kurkottaa Kristani repulle tosta. On niin lähellä. Kristanilla käy kädet muuten. Ei käy enää. No, mennäs vaikka tänne keskelle sitten takaisin. Joo, siinä peretiukko leukkii kaloilla myöskin. Eli siinä on yhä kalaa. Tämä vaikuttaa tää keskusta aika hurjalta, niin kuin mä arvelin, että se voi olla. Siinä nimittäin yksi käppelejä liikkunut, tässä ollaan 13 minuutin kohdalla. Että Nova ja Esme ei anna periksi, mutta ei anna Peret eikä Piotrikkika periksi. Molemmat, kisk molemmat tiimit kiskoa kalaa, vähän siltä vaikuttaa ainakin. Mutta tuntuu siltä, että Novalla ja Peretillä on parempi vielä tuo syntitus verrattuna tohon toiseen pariin, vähän siltä vaikuttaa. Se olisi Suomella iso asia, jos novaa pystyy lyömään peretin tässä. Joo, tämä edukseen. Kyllä, perethän tuli tuohon vähän jälkijättöisesti, mutta tosiaan peret saa siitä sen ponarin pois, eli se voi olla loppupelissä aika lähelläkin novaa siitä. Ei ole välttämättä kovin paljon perässä, voi olla peretissä jopa eelläkin. Ihan hyvin mahdollista. Paljonko on painoraja verille tässä? No se riippuu, joo, mapista ja kaloista se on vähän. Niin kyllä, jo Hykin Keisari selitti hyvin. Se riippuu paljon mapista ja se on sille, se on vähän hankala selittää, mutta se on. Ja riippuu mapista ja tilanteesta aika paljon. Miten tonne tuonne kisoihin pääsee? No jos M-kisosta puhutaan, niin se on lähtökohtaisesti Suomella ollut aina niin, että, että tosiaan Suomen liikan Voittajalla on se pallo siinä, että miten sitä MM-tiimiä lähdetään kasaamaan ja he on sitten tehnyt sen, sen parhaaksi näkemällään tavalla ja se on se lähtökohta MM-kisoihin sitten ollut. Ainakin tällä uudella formaatilla on se oikeastaan samalla lailla, se oli silloin aikanaan sillä vanallakin formaatilla, että Suomen liikan voittajalla on se ensimmäinen pallo siihen, että miten he, sen, miten, miten he sitä tiimiä lähtee kasaamaan. Peretillä käy taas se Peretillä ja tuolla Novalla tiiviimmin käy kädet. No nyt käy kyllä Piotrekillä ja Esmelläkin. Esme nosti kyllä vaan piilikin nyt. Vähän vaikuttaa, että Esmellä ja Piotrekillä on vähän ehkä alkanut hiipumaan, mutta ei voida sanoa varmaksi sitä asiaa kyllä, että miten se on. Mutta kyllä vaikuttaa siltä, että molemmat kiskoo siitä, mutta se, että kumpi siitä enemmän on saanut, niin sitä ei kyllä tiedä vielä. Ja chatissa hyvä kysymys. Miten erot tehdään, kun pilkitaan vierekkäin? No tietysti tuuria tarvitaan, mutta ensimmäinen on se, että nostetaan riskitasoa ja ohuemmat siimat. Niin, kevyillä välineillä on. aika monesti ja sitten totta kai, no ei nyt aina, tämäkään ei ole aina, mutta se, että saat tärpit kiinni, eli sellaisessa pelissä, jossa paljon kiskutaan pikkukalaa, kappale kalaa pitää olla paremmat reflexit kuin kaverilla, että saat tärpit kiinni ja sitten totta kai pilkkivalinnat ratkaisee minusta ja syöttivalinnat ratkaisee ja... Ne on sellaisia ja tosi tärkeitä, tärkeitä tuurilla, tuurilla, on myös se osuus siinä, että mapista riippuu, jos on ponarimappi, että jos se irtoaa tai siimat katkeaa, se menee, menee viereen ne kalat. Sitten ei oikeastaan voi enää tehdä mitään. Niin, no jos. tietysti, se tie, tietysti se tietämys, että tun, jos sä tunnet paikassa, tiedä mitkä kalat pyöri. Jos verikalat on noussut, sinä tiedät siinä vaiheessa, että sä voit siirtyä kevyempiin varusteisiin. Että se tietotaito on tosi tärkeää, että sä tiedät oman paikan, että mitä kaloja se voi antaa. Niin ja pelkästään sillä kairauksella on merkitystä joissakin mappeissa, että osut siihen oikeaan kohtaan. Ja totta kai sitten jotkut mapit osaa olla julmia siinä mielessä, että se pelkkä kairaus voi ratkaista sen kaksin pelin sille toiselle. Mutta se ei, se ei ehkä päde niinkään kappalepitoisiin mappeihin, se pätee ehkä enemmänkin sitten niin kuin nomaden mappeihin ja tämmöisiin enemmänkin, mutta se on hyvin, se on loppupeleissä kiinni niin, se, niin pienistä asioista välillä, että sitä ei sellaisista asioista, jota ei osaa ajatellakaan aina. Siksi, se on, siksi tämä on sellainen peli, jossa voi kymmenenkin vuoden jälkeen oppia uutta aina ja olla, olla parempi pelaaja. Mutta tässä nähtiin mielenkiin, täällä on liikuttu aika paljon, valas on lähtenyt alaoikeilta täältä pois, Jasek oli pinturin hetken, Jasek palasi takaisin aloitusrielle, mutta pinturi tosiaan meni perästä, meidän lähtee eka tuonne ylös. Mm -hmm. Että siinä nyt Jasekia vahitaan aika tarkasti, on varmaan molempiin, jaa, nyt Jasek nousee itse asiassa jo, että tuleeko sitten Pinturi Jasekin perästä tohonkin, mutta se, että Pinturilla on ollut aika hankala peli, vähän vaikuttaa siltä, että ei, voi, ei oikein ole mitään tehtävissä tuloksen suhteen. Vähän näyttää siltä, että vahitaan vaan vihua ja tosiaan valaskis, valas on itse tohon. Tämä voi olla itse asiassa aika hyvä juttu, koska jos valas on saanut ala oikealta hyvän syön ja nyt se on löytänyt tästä, sitä täyttökalaa, ruutanaa pikkuahventa. Tää saattaa valan kannalta olla aika hyväkin asia, mutta se, että kuinka paljon valalla on pohja, niin sitä me ei tietä. Katellaan hetki. Itse katellaanpas täällä. Onko täältä sitten viive, löytynyt se viive, mistä tuli puhuttua? Siinä on peatsia ja tuo kahdeksan käyppi oli vierekkäin tässä aika pitkään. Ja nyt on molemmat siirtynyt tähän ylemmästä takaisin. Että onko tästä sitten, vai tästä, onko tästä kuitenkin löytynyt ne kalat sitten? En tiedä. Mä veikkaan, että no. kun... No en, en sano mitään. Vaikka Peltsiä ei ole tullut seurattua niin tarkkaan, että sanoa, onko sillä tulosta, mutta... No, en tiedä. Onko kummallakaan kovin hyvää tulosta. Siinä on molemmat kyllä joutunut liikkuun. Jaa, nyt lähti muuten peret tuolta keskeltä. Meneekö valaan viereen? Menee varmaan valaan viereen. Eli ei se valassaan niitä yksin sitä ottaa. Joo, kyllä siihen se menee. Kyllä, Eli ei valaskaan pääse tästä lopusta helpolla. Pedet tuli ottaa siihen kalaa. Se on hyvä liike peretiltä, jos keskusta on hiipunut. Se on erittäin hyvä liike kyllä Puolalta taas jälleen kerran. Joo, siitä on lähetty. Siihen on Nova, Piotrik ja Esme on yhä siinä keskellä. Seitsemän minuuttia jäljellä. Mitään sitä aikaa olisi näillä pelaajilla joku kuusi minuuttia. apaut. Joo, se taitaa olla käpy. Joo, profisuhan se sanokin siinä. Joo, kyllä. Mikähän se virallinen nimi nyt on? Se on, var... se on pysty kakkonen tai kolmonen varmaankin. En muista kumpi se niistä on, mutta... Kävyksi sitä sanotaan, koska se näyttää ihan kuusen kävyltä. Siitä se käpy tulee. Mitäs täällä sitten on puolestaan Resu nyt tuossa? Norfios lähti sitten saman tien. Krissan ja Aku. Krishan on ollut tässä melkein koko pelin ja Aku kävi hetken muualla, tuli takaisin vahtimaan. Morpheus tosiaan tästä lähti aiemmin pois. Tuleeko Morpheus takaisin? Tulee. Eli tämä on, <laughs> vaikka tässä Suomella oli hyviä siirtoja näin ja on hauella kaikki joutu luopumaan sitten tosta ja me nyt tosiaan puolestaan sitten tähän. Tässä on välillä kans kalaa. Aika kauan muuten käy kädet hei nyt. Joo, Katsotaas hetki tässä, onko joka löytänyt lisää kalaa tästä vähän enemmän oikeelta tämä on sellainen paikka, mitä ei vihut aina kaira ja se on ollut nyt sellainen juttu kyllä vähän, että Puola ei tosiaan ole sitä vielä noteerannut. Tuon saattaa tuo ja Morfeuksen tila, ja mä, mä veikkaan, että se ei välttämättä Suomen kannalta ole mennyt ihan nappiin tuo kuitenkaan, jos tuo Puolan tuplauspeli on onnistunut tuossa, niin tuo on saattanut mennä vähän niin kuin sinne päin vaan. Mutta kyllä sinä hauelle olla kala kuitenkin on. Akusta en tiedä, aika tiukkaan paikkaan siinä on joutu, joutu kyllä, että Puola on pelannut aika aggressiivisesti tuota aluetta sen jälkeen, kun se tuplaus otettiin. Aku, aku siirtyy taas. Haule... Uskoi sinne Puola on saattanut saada kahdelle miehelle varmaa pistetuloksen, mutta hauelle, joka on todennäköisesti aika korkealla, ja akulla on hyvä mahdollisuus nousta pisteelle. Että jos vaan hauelle, joka saa kärkituloksen, niin Suomi on vahvalla. Tuon kanssa. Kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä, jos Hauelle ollaan tämä loppupeli vaan onnistunut, se voi olla ihan siitä kiinni, että miten tämä on onnistunut. Vaikutti siltä, että nosti hyvän kalan tästä. Siellä on muuten tintti varmaan mennyt Darekin viereen tuolla ylhäällä. Pääsi irti muuten Hauellaan kalaa. Mennään tuonne ylös, on pakko mennä katsomaan. Joo, eli tässä on nyt käynyt silleen, nyt, nyt tästä voi jonkun verran johtopäätöksiä vetää, eli no voi olla, että tintti on vaan varmistanut ton, mutta... Ah, sinne tulee resupekka nyt sitten puolestaan tohon avannolle. Mielenkiintoista. Se ei voi olla. Eh, se, niin. Elikkä niin, no joo, okei, no tuo nyt ehkä varmistaa sen, että joko tässä sitten yritetään vaan Darekilta ottaa kalaa pois, Resulle annettiin tuo avanto, ja mikäli näin on, niin se on Resun kannalta hyvä silloin alavasemman vasellaita on ehkä jollain lailla Suomen, Suomelle niin kuin hyvä, niin kuin jollain lailla mennyt hyvin, mutta sitten täällä on käynyt se, mitä joskus käy, että todennäköisesti Darek on saanut viivesyönnin tästä, se on saattanut päästä aika paljonkin eelle, tai en tiedä eilen, mutta kuitenkin saanut hyvät kalat. Ja sitten Tintti on puolestaan joutunut sahaamaan vähän täällä. Ja näiltä reiltä on löytynyt kalaa, mutta se ei ole ollut sellaista niin kuin yhden reijän iso parve, vaan se on ollut kalaa vähän sieltä sun täältä tyyliin. Että se ei, se ei välttämättä ole huono, mutta se ei ole se ideaalein asia täällä yläkerrassa tolleen, jos joutuu pelaamaan minusta. Sevy on muuten yhä siinä, mistä sai, se, veret. Ja onko Darekki edes käynyt vieressä? Ei ole. Ei kun kävihän siinä. tässä ei nämä oo Helmutin reikiä kyllä. Ei, ei siinä tainnut käy. Ei se Helmut koskaan mennyt siihen viereen edes. Eli Sevy on aika vapaa. Sevy on saanut pelata aika vapaasti itse asiassa tuon alun jälkeen. Ai ai. Se so, on että Darek, Darekilla on... No. On, mutta Darek toisaalta pysyy aika kauan sitten täällä. Eikä se, ei se Darek tyhjillä reille kyllä se sekään istu. No jännä nähdä. Tää voi olla Suomen kyll kyllä hyvä nyt tää punaidusta. Semmoinen fiilis tuli vähän, mutta en, en silti kyllä no taas, Vähän pahoin pelkä Resu Pekka on jäänyt ilman tulosta ja Tintti vaan infon eteenpäin, että käy poimimassa muutama kappalekalat tarekilta pois, että se yritetään nyt saada vaan se hyöty Suomen pelaajille ja varmistetaan, että Puola ei onnistu ylhäällä. Joo, ja uskon, vala... että Intilä on pistetulos. Kyllä, Jasek on sitkeästi saanut tätä ja sen Jasekista tien itsekin sen, että Jasek tykkää olla aika passiivinen, Tällä Jasek on saanut tätä väliä aika paljon on todella hyvä pelaaja tällä alueella. Että mä veikkaan, että sillä on kyllä tulos. Mm, Valas on puolestaan yhä siinä, missä peret kävi sitä lokittamassa. Täällä on puolestaan oltu kauan nytten Peatsia ja KXCAP. On ollut todella kauan pienellä alueella, eli täältä on todennäköisesti viime löytynyt. Mutta nyt siinä on studenttikin tullut ja Peatsia on, on, siirtynyt varmaan vähän lähemmäs, että ei siitäkään nyt yksin ole kaloja saanut kumpikaan vetää. Sitten tuolla keskellä puolestaan Piotrek Esme, Supernova yhä aloitusreillä ovat. Et kyllä ke, mappitapahtumien perusteella niin mä en sano, että tämä on kummallekaan niinku reilu mappi. Mappitapahtumien perusteella mä sanoisin, että Suomella on vähän pro, voittoprosentti yläkerta. Luulen, että on mennyt vahvemmin ja alavaseen, mutta Mappin keskiosa, se on täysin kysymysmerkki, se on saattanut mennä Puolalle. Mm, ja kyllä alavasemmaltakin Puolalle tulee pistetuloksia, ja sitten jos Jasek on onnistunut viemään ihan täysin ton ala oikein, niin se, se on hyvin, on erittäin huono juttu silloin kyllä. Mä, kun mä, mä, oon, nähnyt niin monta kertaa Jasekin pelaavan tota, ja mä oon itsekin pelannut sen kanssa tuolla, se on aivan älyttömän hyvä. Siis tossa niin mä en yhtään liiottele sitä. Mä olen, että se, se, näyttää siltä, että sillä ei ole tulosta, mutta sillä on aina se tulos melkein sieltä. Et, Onko katsotaan. tullut veriä, veriä totta kellekään? Ainakin se leuka yhtä kalaa veti aika pitkään, mutta se irto Ei se ole siirretti. tullut. Onko sitten, niin, en tiedä, onko leula sitten irronnut, mutta nyt jo punnalle päin. Sieltä ei ole tullut lisää ponareita. Suomella on yksi. Eikä keskeltä. Ja Suomella on yksi ja puolella on yksi. <laughs> siihen tunettekin tunnettekin vielä reijän siihen vieressä. <laughs> Näin vähän aikaa jäljellä. <laughs> aika viime hetken avantui kyllä, kyllä sillä oma, että on finaali kyseessä. <laughs> Ja sevy, sevy on kyllä Suomelta silloin, sevyllä luulisi olevan kalaa kyllä. Nyt siihan on meinel... onko meinen nyt mutta Sevy rejällä? On. On. <laughs> Vaan aika myöstä. Sevyllä on me varmaan me... tulos, mutta... Niin ala Minu... en tiedä kyllä. Eli minun papereissa Jasek ja veret tulee olemaan kär... Hei, kärki on... kohinoissa Puolasta. On muuten pinturin veret varmaan nämä. On. Nämä on pinturin veret. Kyllä. Eli pinturi, tässä on välillä ahven, sekä ahven ruutana molemmat. Tässä on yleensä iso ahven. Syksyllä etenkin tämä on hyvä paikka ja se on varmaan noteerattu siitä. Ja liikko sit pinturi löyti tosta. Kyllä se jotakin siitä kiskoa ainakin ei ihan sitä, mutta pinturi... No katsotaan, voisiko sillä pinturilla kuitenkin sitten olla? Ei se kuitenkaan kalaa antanut muille. Voisiko sillä kuitenkin sitten olla? No, en tiedä. Kenttä perusteella mä en, mä en, sano kummalle tää menee. Voi olla ihan 50-50 kyllä. Tietyt alueet vaikuttaa erittäin pahalta Suomelle ja tietyt erittäin hyvältä. Katotaan. Kumpi ottaa? Ottaako Puola yhden kiinnityksen lisää vai mennäänkö tasatilanteeseen? Kyllä se tasainen on, mutta siltä se näyttää, että Suomelle menee reilusti kuitenkin. Ykkönen, on kolmonen, se biotti, nelonen, vitonen, Se ei Kala. Se on Suomi. Suomi tasoittaa, peli on 4-4. Supernova vei. Kova taistelu. Veret toiselle, mutta sai kuitenkin. Peretillä neljän Joo, Trek saan... veti hyvin. Joo, vajaa ja eli, eli Nova voitti sen kaksin pelin, vaikka Peret sai ponarin siitä. Novalta erittäin hieno kaksin peli. hermot piti. Biotrek puolestaan vei sitten Esmen aika reilusti jopa. Yli kilolla peräti. Eli se meni toinen kaksinpeli peli Puolalle ja toinen Suomelle sitä keskeltä, mutta itse asiassa Puolahan sai enemmän pisteitä kuitenkin keskeltä. Että Puola tavallaan vei sen Morpheus ei sillä Krissanilla ollut kyllä sitten kuitenkaan, että Morfeuksella oli, niin kuin arveltiin. Ja, yl ja yläkerta ylä ylä meni tosi puhtaasti Suomen. Pinturilla kuuen sarama ahven, sillä pääsi just ja just. Mutta kattokaa, miten heikko tämä on tämä tulosta. Tämä on oikeasti, niin kuin mä siinä alussa sanoin, syksy ja aurinkoinen keli. No mitä se teki taas? En tiedä tekikö, mutta hassu sattuma, ei johtunut siitä. Todella, todella heikko syönti. Ja kattokaa, miten tasasta tämä on. Tai on ihan naurettavan tasasta niin täältä lähtien. Tämä on ihan älyttömän tasasta. Siin on, siinä on Lord. ihan, siis kattokaa gramma eroa. 22 grammaero. 40 grammaa, siis ihan naurettavia nämä erot. Kyllä siinä vaaran paikka oli Suomella ehdottomasti. Et paljon lieno pisteet menee. Menee ne silti kyllä aika hyvin varmaan Suomelle. Siinä on no kärkisöjä kuitenkin niin monta. Paljon sillä Darek? darek? 53-28. Joo, eli pikkupisteero on se on, melkein, se on melkein tasa muuten nyt, en tiedä mikä se yhteensä on, mutta no, Suomi tasoittaa, peli on 4-4. Se oli molemmilta hyvää pelaamista, siellä molemmat voitti, molemmat hävisi alueita, mutta kuitenkin Suomi voitti enemmän kuin Puola. Tintin irtiotto oli aika tärkeä, mutta yllättävän, yllättävän tota niin, no yllättävän ja yllättävän, yllättävän heikolla tulostasolla kyllä meni toi mappi, mutta tasastahan se oli kaiken kaikkiaan. Joo, siinä peret polvistu Nova Eessä, niin polvistu kyllä tällä kertaa. Se oli iso 1 vs 1 voitto Novalle. Kyllä. Sieltä East, East Beachkin tuli huutelemaan sinne. East Beach ei tänne studioon, mutta siellä se lurkkiipi terve vaan sinnekin. Suomi tasotti tosiaan 4 4. Kiitoksia muuten katsojille tässä kohtaa. 114 näytti olevan äsken ainakin. Kiitoksia oikein paljon. Ollaan hieno ratkaisu saatu tälle ja tosiaan peli on jälleen tasan 4-4. Pikkupiste ero ei ole paljon, mutta just sen takia, Ville, olisi hyvä, että pystyisit laskemaan nyt tuossa tauolla. Että nähään sitten, että jos, jos sattuisi käymään se ihme, että olisi kaikki tasan 7 mapin mm. jälkeen. Että... Sitten tietäisit, että sit lähdetäänkö tota pelassi siikavalkeinenkin vielä. Mutta nyt lähetään merelle, ja meren kiski tosiaan siis kyseessä. Kuten tuli sanottu tuossa aikaisemmin, yksi turnauksen vaikeimmista, ellei jopa se vaikein spessu ehdottomasti. Ja koska Suomi voitti tämän Metsälammen, niin vähintään kaksi järveä pelataan. Eli meri ja sitten toi vuolasti vaan pelataan joka tapauksessa tänään. Suomi meni johtoon pikkupisteessä 170-165. <laughs> Pikkupiste roo on viisi pistettä tällä hetkellä. Kyllä. <laughs> Ei se paljon ole kyllä se. Mutta kyllä, neljän mapin jälkeen Erot on naurettavan pieni, suoraan sanottuna. Kova mappimetsälampi Suomelta, kyllä. Puolastavaa neljä pisteelle. Laitoin viestin, okei. Okay. Antavalta omalta, joo, mä, mä en ääneen sitä lue, mutta. Joo, ottakaa ottakas yleisö hetki, mä, mä, vastaan tuohon. Skeleen founari kysyy aiemmin, että olisi jännä tietää, mikä on se go to pilkki merellä, niin se on paha kysymys, mutta kuparin väriset pilkit, toukka-valinta tulee nousemaan myös iso valon, että onko se Mahdollisesti keltainen tol toukka, joka antaa niitä kiiskiä. Niin, kyllä, joo. Se tosiaan keltainen toukkahan on, no, no, näitä, monella on eri mielipiteitä tähänkin asiaan, mutta kyllä se merellä, niin, no, no ei merellä vaan yleensäkin, niin keltainen toukka on kiiskelle todella hyvä, mapissa kuin mapissa kyllä. on siitä ihan samaa mieltä. Ei aina se paras, mutta hyvin usein se ensimmäinen valinta. Kyllä, itellä ainakin on ollut. Tämä mappi on hirvityksi hirvitys minun mielestä. Jos pitää sitten jos, jos olla tätä pelaamassa, niin voisi olla vähän, voisi vähän jännittää kieltämättä. Ja nyt jos ne liukkaat vielä tulee kaiken tämän lisäksi, niin tästä tulee aikamoinen painajainen yläkerran pelaajille. Ei tullu, se on varmasti helpotuksen huokaus. Ja nyt sitten lähdetään pikkuhiljaa sieltä taas jäälle. Ja nyt sitten se jakauma, mikä se on, kuinka monta ylös kuinka monta alas. Tässä voi jää nähdä... Tästä on mahot ollut veikkaalle jakaumia. Tässä voi jää nähdä niin monenlaisia ratkaisuja, koska tätä mappia pelataan aika harvoin tällä muodolla. Kuitenkin, ja siihen jää Madekik ihan punna eteen ja Piotrek samoin. Piotrek on siellä ensimmäisen starttilipun eessä ja Madekik on puolestaan sitten sen ylemmän eessä. Okei, no Nova ja jää molemmat Siihen tulee puolelta tuppolaus niin kuin heti ton. No joo, kyllä se tavallaan käy järkeen, mutta aika, aika, kova luotto puolella siihen. Madekki Tämä on minusta erikoinen ratkaisu kans Oikeastaan nämä molemmat punnaissa olevat on aika erikoisia ratkaisuja, mutta no, ne on varmasti mietitty. Sitten siinä on Koutsi ja Latsek on vähän erillään. Koutsi on yksin tuossa, Latsekon puolestaan sen tummemman rajalla. Sitten täällä on puolestaan Esme on tuossa, tuossa kulmassa ja Studet on puolestaan sitten noilla main about ja sitten täällä on Havalleokan Morpheus sevy on sitten täällä käreissä ja sevy on siinä alempana ihan yksin siinä ja sit Jasek on puolestaan yksin tuolla no millä en tiedä ei täällä mitään lempinimeä on mutta kuitenkin sillä no mikäli harjanne onkaan ja sitten Pinturi on puolestaan yksin täällä mä tää on mun mielestä yllätys että Pinturi on täällä yksi mä oletin että täällä olisi puolella pelaaja kyllä Jaa, ja tänne on valas menossa todella, todella kauas. Tämä on mielenkiintoinen ratkaisu, kun valasten tekee. Valalta näitä luovia ratkaisuja on nähty ennenkin, ja yleensä ne on ollut aika hyviä. Mennään niin alas, kun päästään. Tämä on, tämä on mielenkiintoista. On kyllä. Tuolla. <laughs> tota, tota. Härski jakauma. On, siis Ei tämä jakauma, loppu. en ois osannut ottaa meitä tällaista jakaumaa ollenkaan. No, mennään tänne ylös. Täällä on porukka ehtinyt. Uu, Puola pelaa kolmella tän yläkerran. Ai ai, ai ja siinä pelataan kyllä rohkeasti. Siellä on Peret, Pysior, Krissan ja Tintti ja niin. kuin Suomihan pelataan oikeastaan, niin kuin mä itse no, ajattelin, että molemmat harjanteet otetaan yhdellä pelaajalla. Laremman menee siihen nuille vähän siellä, tosta. Siellä ei mitään kaksintaisteluja otettu. Ei, ei ainakaan vielä, mutta täällä on tosiaan tintti kolmen puolalaisen kanssa yksi. tämä on paha, jos täältä kiisket löytää. Tää on mutta tässä on nyt Puolalla paljon pelissä kyllä. Minusta tämä on aika rohkeet. Mutta se voi olla Puolalle hyvä asia, jos ne on onnistunut löytää paremmin ideat tuolta, niin se voi olla todella hyvä asia. No, mennään katsomaan, mitä pinturi touhaa. Vaikea sanoa tosiaan, mitä kalaa nostetaan, koska syvältä pilkitään koko ajan. Tosi vaikea sanoa. Mutta pinturi on nyt siinä kuitenkin ollut jonkun aikaa ja nosti just sen jonkun kalan siitä. Hyvällä paikalla kyllä. Mä oletin, että pinturilla olisi kaveri tässä. Mä oletin kyllä. No nytkö siihen tulee sitten kaveri? Jasek jäi miettimään siihen, joo Kaira itse tämän harjanteen eteläkärkeen niin sanotusti ei tullut ihan veden. Piotrek lähti nyt valan perään vissiin. Joo, siltä näyttää, siitä tulee Piotrekille vähän juostavaa, mutta sinne se painaa, sillä muuten vala siirtyy ensimmäiseltä reiltä justissa pois, eli ei siinä Piotrekillä hätäpäivää vielä ole. Mutta jännä nähdä siinä valalla, aika seikkailu eesse, kun ne tuolla pyörii koko pelin, mutta nyt käy pinturilla taas kädet. Jonkun aikaa nosti, saattaa olla kiiski kyllä, niin kuin hyvän kokoinenkin kiiski ihan. Tää on nimittäin paikkana, missä pinturi on. Mä oon itse tätä paljon testaillut, ja tästä voikin ja mapin kyllä voittaa ihan, että... Siinä, on, si siinä mielessä on yllättynyt, että Puola ei siihen ole mennyt heti. Taas käy kädet pinturilla. Joo, Skelefonari. Isot, isot verikalat menee hukkaa tässä muodostavaa vaan kiisket lasketaan. Joo. Kyllä siitä kiiski, no en tiedä oliko kiiski, mutta jotakin sitä nostettiin ja Sekilkin muuten käy kädet tässä. Haualle, joka jäi siihen vielä ottamaan. Ja sekillä käy kädet on pitkään ne käy, kun syvältä nostetaan, se on vaikea sanoa mitä. Kiskotaan. No ehkä se, no tää vaikuttaa kyllä. Aika pitkään käy kyllä. Tää voi olla ahven kyllä. Käy todella pitkään. On jo, tää, tää, oli, se oli varmaan kyllä ahvi jo. No, mennään katsoa, täällä on Morpheus. Mm, ei ottanut siirtyä vai onko? On, Morpheus on siirtynyt pikkusen alemmas. Sitten siinä on Student ja Sevy. Student on ainakin ollut aloitusreellä koko ajan siinä näillä main. Ja joo, sitten Sevy on siirtynyt siitä Morpheuksen vierestä siihen melko liki. Siinä on nyt oltu se viitisen minuuttia, kun studentilla käy kädet parhaillaan. No, tuli suht nopeasti, kun ajatellaan syvyyttä, saatto olla kiiski, mutta ei voi sanoa edelleenkään varmaks näistä aina. Nyt menee Madekki puolestaan Jasekin viereen, eli Jasekki on aika vahittu taas kyllä. Onko Peretti ja Lare Laresel vierekkään ylhäällä? Nyt Koutsi puolestaan tuli siihen, mutta mennään katsomaan mitä täällä tehdään. Siellä on Peretti ja Lare liikkunut molemmat. Peret on mennyt käymään nuito paikkoja tuolta. Ja Lare on puolestaan mennyt matalan toiseen päähän. Tää on mun mielestä kiiskele erittäin hyvä spotti kyllä käyvä. No, siitäkään ei ole löytynyt, eli tämä, tässä, tämä menee just silleen, mitä olettaa saattaa, eli aika vaikeita on. Ja täällä puolestaan, joo, ei ole pysyjorkaan löytänyt. Tintti on mennyt sinne Krissanin viereen, eli tämä näyttää siltä, että täällä ei ole välttämättä kukaan löytänyt vielä kiiskiä. Joo, kyllä tässä on, tässä on hirveästi Puolalla pelissä kyllä. Niin on Suomellakin, mutta kun Puolalla on kolme pelaajaa täällä, niin tuo on kyllä No, vaikuttaa aika hankalalta. Mennään takaisin. tänne. on nyt siinä... Missä se oikein on? Tuossa. Minusta aika erikoinen ratkaisu toi kyllä on, mutta kyllä siinä kiiske on joskus ollut. Koosta en ole niinkään varma, mutta siinä se kuitenkin on. Latsek on mennyt punna eteen. Latsek aloitti... Mistäköhän se aloitti? Varmaan tuosta. Eli Latsek on siirtynyt puntaa päin puolesta ja sitten täällä... Koutsi on aika lähellä pinturia. Siinä Morpheus tuli siihen Liki, mutta ei kuitenkaan ihan viereen. Tai jännä, että tuli tänne. Mä veik veikkaan, että täällä on sen verran kalaa, että koutsi on pyydetty tulemaan tänne. Tuli aika lähelle minusta. Eli tää vaikuttaa todella hyvältä nyt. Siinä on Suomella etumatkaa jo jonkun verran kyllä tuossa paikassa. Mut sitten jos otetaan muut paikat, niin ei näytä ihan niin helpolta kyllä. Ei kyllä näytä Puolan kakkaanalta. Puolella on student. Studentkin on nyt siirtynyt itse asiassa. Jasek on siirtynyt kans uudelleen. Esme on siirtynyt ihan pikkusen, ei kyllä paljon. Ihan pikkusin on Esmi siirtynyt. Siirtyy taas. Vaikeita on. Mennään siihen Peatsian vier... Ja ei... No Ei, ei mennäkään. <laughs> ei mennäkään. Esmi menee tuonne alalaita ilmeisesti nyt. Erittäin hyvä ratkaisu muuten ei tämä Esmeltä tehdä, koska Puolalla ei ole täällä pelaajia nyt ja nämä alalaajat on aika hyviä kyllä monesti. Tässä voi olla iso, tää voi olla iso, iso, iso liike nyt kyllä tämä <laughs> Ihan vaan siksi, että peat siellä lähti pois tuosta. <laughs> niin se tosiaan, hei. Niin. Siellä on valas siirtynyt kahesti. Ja siinä on Piotrek siirtynyt perästä, eli onko täältä löytynyt kalat sitten. Ne on täällä tuon käden luona oikeastaan molemmat siinä. Piotrekillä käy kädet paralla, on aika mielenkiintoinen paikka kyllä. Mutta ei valas sitä ainakaan yksin saa käydä. Näyttää mutta aika härskiltä, kun mappi loppuu tähän. Näyttää suhteellisen... Jaa. Valas joutuu taas liikkumaan. Jaa, korjaa vähän se. Eli kyllä siinä joku syy valalla on pysyä. Kyllä näyttää siltä, että sieltä on kalat löytynyt. Ja näyttää myös siltä, että valas ei niitä kaikkia sieltä kyllä itselleen saa. Piotrekilta fiksu liike tulla palaan perään kyllä. Just sellainen, mitä jos sanotaan näitä sellainen oikea liike, että saataisiin vähintään valas pois pisteeltä, jos kalat löytyy. Mutta nyt ei ole oikeastaan muita vaihtoehtoja, kuin vaan valasta niin kauan, kun valas joko luovuttaa täältä tai... No, mä nyt en usko, että luovuttaa. Eli saattaa Piotrekillekin tulla aika hankala peli tästä, mikäli ei onnistu saamaan valasta en liikkumaan enemmän. Mutta nyt näyttää siltä, että valas kuitenkin joutuu korjaamaan, eli en sano mitään, en kyllä tiedä. Ei, ei välttämättä ole kummallakaan minkäänlaista etumatkaa tällä hetkellä. Joo ihan sanotaan ennakoidun mukaisesti menee mappeja paljon, joudutaan kyllä etsiä, etsiä kiiskiä. Kyllä se nyt, nyt kävi Piotrekillä kädet jonkun aikaa, mutta nousi aika nopeasti. Oliko kiiskin vai nostiko pilkin, vaan vaikea sanoa näistä kyllä välillä, mutta no mennään takaisin ylös. Siellä on tapahtunut aika paljon, se on Pysi nyt mennyt tonne. Oikea se reuna ja tintti on puolestaan sitten tuossa matalassa tuolla kohdalla puolestaan. Nyt. Eli täällä ei ole vieläkään ilmeisesti löytynyt. Ei ole laremankaan löytänyt. Entäs peret sitten? Peret on täällä, täällä nyt puolestaan. Eli kyllä tämä, jo kyllä tämä on aika, aika vaikean näköistä. Yläkerrassa näyttää siltä, että sillä on ole Nyt tuli pysyä tintin viere itse asiassa. No, katsotaan. Olisiko ne tästä sitten löytynyt kuitenkin? aika usein tässäkin kyllä ahventa on. Sitä pientä ahventa, että ei se välttämättä kiiskeä ole, mutta... Puolalta on muuten lähtenyt yksi pelaaja pois täältä ylältä. Se on siirtynyt alas. Kukahan se on ollut? Ysior se on varmaan Krissan sitten ollut. No, katsotaan hetki tässä. Öö, nää on painona, joo, kyllä. Pysyrillä iritos. Näytti siltä. Nyt käy tintillä kädet, katsotaan kuinka kauan nostaa. Aika nopeasti tuli ylös. Tiettikö, saatto olla kyllä kiiski. Pysyrillä käy Pysyrilläkin suht nopeasti tuli. On siinä matalampaa kyllä, mutta ei tuo iso ahven ei ollut ainakaan. Saattaa olla toki pieni ahven, mutta... Ehkä tää saatta... No, saa nähdä. Tästä on saattanut löytyä nyt kiskit. Tiitil on pieni siinä silloin. No, joo, aika nopeasti tuli taas. Saattaa olla, tiedättekö, saattaa jopa ollakin, että sieltä löytynyt. Peret ja Lare etsii edelleenkin. Peleton puolesta... ei kun tuo Lareman on puolestaan nyt tuolla ja peret on sitten tuolla. Mennään takaisin alas, voidaan käydä ylhäällä taas jossain vaiheessa uudestaan. Ha. Siellä on itse asiassa tapahtunut. Pinturi no. lähti justiinsa pois. Antako haualle olla se reijä vai? Ilmeisesti. onko tää pinturi avanto? Vai tämä? Minusta se pinturi avanto ei kyllä näin kaukana ollut. Ei ollut. Tää on jonkun muun reikä. Mut siinä on mun mielestä nyt Mun Nova on aika lähellä siinä. Täällä on ilmeisesti reikiä kuitenkin vaihelty ja pinturi antoi tänne hauelle Eli täältä on Suomi saanut hyvän otteen tältä alueelta kyllä. Siellä on peräti neljä suomalaista tällä hetkellä. Siinä on sevykin vielä tullut siihen lähemmäs tuota vaaleanpunaista. Siitäkin on vissiin löytynyt kiiske. Eli täällä on tosi paljon vissiin kalaa nyt. Siltä vähän vaikuttaisi. Tai sitten on tosi vaikeaksi mennyt Suomella. Voi olla niinkin kyllä. Tultu vaan sitten siihen niin sanottuun, no lainausmerkissä kasaan. No nyt siinä tulee peasiakin vielä. Joo. Puola tajus tämän tilanteen, mutta tajusko liian myöhään? Se on se kysymys. Ha, valas tulee pois vasemmalta. Joo, valas tuli pois vasemmalta, eli ilmeisesti se ei ole ollut. Ei ole mennyt ihan putkeen, eli ei tässä Suomellakaan nyt voi huokasta vielä. Ja siihen kairaa uuden reijä tällä alueella on pakko olla niin hyvin kalaa. Ei tässä niin ihan suomalaiset ihan toista kylkeen mutta siinä kuin tosiaan pieniä välejä jätetään. Eli ilmeisesti se on... Joo. No, oli miten oli. Niin Pinturi on antanut avannon. Minun mielestä Novalle. Tää hauen ole. Meni, meni vähän ehkä ajatus, tuli siinä, että missä se Pinturin avanto oli. Mutta Pinturilla saattaa olla potentiaali voittotulos tulossa kyllä. Menee muuten sinne punna eteen. Jaa, mikä, mitäs hei hei hei, mennäänpäs tänne. Mikä, mikä homma tää on? Mikäs homma tää on, hei? tämä on, joo, okei. Okay. Eli kyllä tämä on sitten taas Suomen kannalta aika huono juttu, koska Jasek meni tähän todella aikaisin ja se on vissi ollut siinä suurin piirtein koko ajan. Ja syystä tai toisesta se on tuplattu. Valas tuli tuolta justiinsa. Eli tästä on vissi Madekik. On sa va varmasti sanonut, että tässä on hyvin kalaa nyt. Eli tässä on puolella pieni etumatka ja nyt sitä yritetään sitten ilmeisesti kurokkiin. Ja siinä on Krissankin vielä tullut. Joo, eli joo. Eli tää on sitten taas Suomen kannalta huono juttu kyllä. Siinä on se, semmonen jono. Tuleeko se studenttikin vielä? No ei sentään. Joo, eli kyllä se Jasek onnistuneeksi kiisket löytää sitä ennen suomalaisia. Vähän siltä näyttää. Pysyöre tintti on muuten ylhäällä tuolla liikkunut. Kumpi siellä on muuten liikkunut? Molemmat. Eli ei se ole toiminut <coughs> sekään. Lareman on puolestaan sitten tuolla tuolla. Ja peret on Peret on muuten, on peretkin kyllä liikkunut minusta taas. Se on nyt puolestaan tuolla vaan. Kyllä se mun mielestä on liikkunut. Se oli musta aiemmin tuolla. Eli yläkerrassa näyttää siltä, että menee niin sanotusti penki alle kyllä ihan kaikki mahdollinen kenttätapahtumien peruste, että se voi kumalle kummallakin mennä ihan läskiksi. En tiedä, sitten Christian tuli pois sieltä kuitenkin aikaisemmin, että se saattaa vähän helpottaa tilannetta siellä, on, siellä on Coltsi, ja Sefy nipussa. Sitten siellä on Nova ja on nyt vierekkäin. Eli joo, tähän se meni sitten, mitä mä vähän ennakoin, että... Kun, sieltä, kun... mistä kiisket löytyy, niin siihen tulee paljon niin, sieltä, mistä kiisket löytyy, niin niitä on paljon mm, samalla alueella. Vaikka tätä mä just tarkoitin ahtaalla tilolla, vaikka mappi on iso. Tai siis tää alakertakin on tavallaan aika iso alue, niin tähän se menee kiskikisossa aika usein. Valas luovutti, Krissan luovutti, just näin, siis siinä tulee myös sit se, että se ei välttämättä kestä sitä painetta ihan niin paljon. Kyllä. Ja valaskairaa uuen nuille main. Tossa ei ole kukaan käynytkään vielä. Nyt anteeksi, mun pitää juoda mun... Mulla oikeasti mennään meillä kurkkuun särkeä. Peretti liikkuu. Jos juoa. juo. No, nyt sitten on esimen vuoro nousta. Esme on ollut aika kauan näillä aloitusavannoilla. Kyllä. Esimerkiksi voi olla ihan ok pohjat, mutta... Siis siellä on nyt... Niin, siellä on täällä, on tää, tää nippu yhä. Madeja ja Jaseki jäi siihen ja... Kri... Oho! Krissa meni kokeilemaan sitä valaan reijan ja Piotrek meni takas. Piotrek on itse ollut koko ajan täällä. Mielenkiintoista. Onko Piotrek onnistunut tosiaan hoitaa tuohon. Ja, joo. Tintti on mennyt takaisin siihen. Ei, joo. Onko Tintti liikkunut ollenkaan? Minusta Tintti kyllä... Se ei välttämättä siitä kyllä liikkunut. En tiedä, katonko mä sitten väärin. Ei se välttämättä olekaan liikkunut. Fysiori, fysiori on vaihtanut paikkaa kyllä. Joo, ja täällä joutuu laremaan sitten menee peretin vi Ja... No, ei jääkäs siihen Tää on kyllä tää hälytöt, kyllä. Kattokaa miten paljon täällä on avantoja ja tuttuja kaloja mistä. Ja noita ja... on pelkästään neljän pelaajan tekemiä. <laughs> niin. Tää on, no, tää niin, on kyllä ihan hirveetä. Tää, niinku, os tää osittain kannattaa liikkua. liikkoa, mutta ei, ei tässä niin paljon sijaa nyt maltille, mutta siinä vaiheessa kun kiiski löytyy, niin sitten sitä, sitä malttia tarvitaankin. Hmm. Vaikuttaa siltä, että tintti on ainoa, joka tätä on löytänyt kiiski. Pysyor meni nimittäin takas siihen että tossa on 13 minuuttia kyllä aikaa, että jos perettää Lare onnistuu matalasta löytää kiisket, niin tää voi kääntyä tää homma nopeasti täällä. Ei ole mikään hätä vielä, mutta pian pitäisi alkaa kyllä löytyä. No, mikäs täällä on meininki täällä on puolestaan, siinä missä oli puolella tuplausalussa, siinä on nyt Meenel, Peatsia ja es siinä on reikiä tehty useampikin. Et tässäkin on ilmeisesti ollut viivettä alussa, mikä ei ole minusta mikään ihme kun puhutaan keskitalven syönnestä muutenkin ja kiiskistä, niin tässä on ilmeisesti, no en sano onko löytynyt, mutta vähän vaikuttaa siltä, että saattaa jopa ollakin kala siinä menessä, mutta aika kauan olla täällä minusta. En ole kyllä varma kuinka kauan se istui siellä, se meni vähän ohi, mutta menelilläkin voi pohjia kyllä olla tulokseen ja Esme on kaikki reagoinut sitten tuohon puolalaisten tuplaukseen tossa. Se on tehty uudestaan siihen jostain syystä. Eli vaikuttaa siltä, että kyllä Kyllä Polallekin tästä, tästäkin, näistäkin peleistä joku kaksin tulossa, On tulossa. Kaksin tulos. Mikä, mikähän sana toi oli? Siis kak, tästä kaksin pelistä, tai näistä kahdesta pelaajasta jompikumpi voisin tuloksen kyllä saa. Tai molemmat. Mutta vaikea ottaa selvää, nimittäin niin paljon on kyllä liikkunut, että en tiedä. No, sitten täällä on Latsek ja joka on nyt puolestaan siinä tuon rajalla aika lailla alle, joka nousee. Latsikista en ole varma, kuinka paljon se on liikkunut. Latsikon on ollut aika pienellä alueella sekin koko ajan. Jasek ja Made on yhä vierekkäin. ja Nova on myös vierekkäin. Sekä Sevy ja Colts on siinä. Piotrekin. Jaa, niin Piotrek lähti tosiaan vasemmalta pois kans. Mut nyt puolestaan Krissan ja Pinturihaukka on siellä alalaajassa. Niillä valaan avantojen läheisyydessä. Krissan on ollut paljon kauemmin täällä jo, en tiedä onko sitten löytynyt Jälkijä, tietysti kalaa täältäkin. Voi olla. Mutta tää on näitä mappeja, joissa on hankala ottaa selvää siitä kumpi on eellä. Todella vaikeeta. Paitsi yläkerrasta se on ehkä helpompi tulkita, mutta se on täällä alhaalla kyllä tosi vaikeet sanoa. Molemmat nosti aika nopeasti pilkit, ei kyllä, taisi olla vaan pilkin nosto. Joo, ainakin Kristanilla oli Mennään katsoa, mikä on Chrisanin seuraava plääni. Meneekö siihen samaan kasaan, mistä vähän aikaa sitten? Tai muista, oliko se edes siellä, mutta voi olla, että menee sinne samaan kasaan vaan. Morpheus on puolestaan siirtynyt alalaitaa. Varmaan justissa nyt. Itse asiassa joo. Siitä on Sevy ympäriltä lähtenyt molemmat pelaajat. Tai siis tuo Piotrek ja toinen Suomen pelaaja lähtenyt pois siitä. Haulla, joka, haulo, joka Krishan antoi siinä. kävele tosiaan vasta, niin heittivät pikku yläfemmat siinä. Ja haualle, joka on menossa. On? No, katsotaan se kohta. Tuleeko siihen vielä tuplaus uudestaan? Kyllä, tulee. Voi olla tässäkin paikassa kyllä asia niin, että... Kun tässä mä en ole nähnyt tässä hirveä aktiivista tota, käsien liikettä, että voi olla ihan vaan, että Marekki vahtii ja sekkiä vaan. Ei välttämättä oo, oo enää hirveästi syöntiä, mutta ei voi jättää yksinkään. No nyt käy kädet kyllä sitten. Joo. Irtos, Marekkikin ja sekilläkin muuten... Joo, ja sekilläkin käy. Kyllä siinä taitaa jotain kalavilla olla. Jasek se alkoi kehuskelemaan kalan painolla, eli ei varmasti ollut keiski. Joo, eli kyllä se nihkeeksi menee. Vika kymppi edellä, niin kyllä se nihkeeksi menee. Se on aika tyypillistä. Valas ja Piotrik puolestaan siellä tuolla nyt vierekkäin. Ja täältä on tosiaan hälventynyt. Sturet on yhä siinä, missä on ollut aika kauan. Se on hälventynyt nyt kuitenkin aika paljon haualle, joka siirty puolestaan tuohon lähemmäs tätä tummempaa punaista puolesta. Siinä ei ole hirveästi reikiäkään ollut vielä. Joo, ja siitäkin lähetti. Ties kuinka monen reikä haualle ollekin. Joo, tässä on kyllä jokaisella pelaajalla paljon niitä avantoja. Todella paljon. Pinturilla ehkä ei niin paljon, mutta kaikilla muilla on aika paljon. Niin no ei jäsenkilläkään hirveästi varmaan on. Ja Jasekilla pinturilla tulos on ainakin. Jos jotain pitäisi tästä päätellä. Jaha, no nyt on jasekikin vuoro nousta. Tulee sinne alas oikeelle suuntaan. Sinne menee muuten valaskin nytte. Ja jasek pysähtyi siihen ja hauveliakka pysähtyi siihen morfeuksen lähelle. Tuonne aloituspaikkojensa huudeille. Jasek puolestaan on... Missä se on? Se on siinä keskellä tota punaista, ei oo kummankaan harjanteen päällä. Niin katsotaan minne tää valas on menossa, se mua kiinnostaa, että kun... Antako Esme avan? Ei. Tästä aloitti joku Puolan pelaaja, siitäkin nyt ilmeisesti haetaan sitten jäl kaloja vaan. Joo, valas meni siihen. Menikö Peatsin reijälle? Jatsia nyt siihen puolesta ja siihen tulee nyt taas tuplaus. On aika mielenkiintoista kyllä tuo. Nyt on puolestaan Morpheus meni coachin viereen. Joo, tätä aluetta on kyllä niinku... Täällä on kyllä ollut koko ajan meininki ja siellä on on mitkäkin parit. Ja nyt on coachin vuoron nousta. Kyllä se hirveästi liikutaan tällä hetkellä. Joo, en, en kyllä lähde veikkaamaan voittajaa. Joo, en, en minäkään, en, en, lähde tähänkään mappiin kyllä. Missä täällä on? Joo, Lareman ja Peret on kumpikin lähtenyt. <laughs> Siellä molemmat etti yhä kalaa. Molemmat on siinä matalan... No... Syvän terojaksi, katsotaan tota voi sanoa. Tää reunaksi siinä ne molemmat on. Tintti on vahtinut tätä kauan. se on pysyjä tehnyt molemmille puolille avannut ja pysyjä on siirtynyt pois. Kyllä Tintti on löytänyt kalaa täältä. Se on, mun mielestä tässä kohtaa se tuntuu aika selvältä. Et tinti on, on, on. pakko olla. Tintti, tää sattu mennä yläkerta, sattu tuota Suomen hyväksi mennä, mutta ei tiedä kyllä. Periaatteessa käy. Tiedä sitten taas, että miten, miten kappaletta siellä on tullut, että mm. onko sitä painoa saanut aikaa. Niin ja kuinka paljon se pysyy on onnistunut ottaa näitä kaloja pois vai onko, nää, onko näistä puolalaisista sitten kummalla kuitenkin sit tulos? Että vaikka ne on paljon liikkunut, niin voi silti olla se tulos. Ei sitä varmaksi voi sanoa, vaikka se on vaikealta näyttänytkin kyllä. Täytyy sanoa, että olen, ihmettelen kyllä, jos ommal kummalla on tulossa. Joo, kyllä sillä taas, taas kaikki, kaikki, juoksee. Kyllä tää on aika... Kyllä tää on hullu homma oikeesti tällä yläkerrassa pelaat. Totta kai tää on niinku taktisessa mielessä, tää on ihan niinku järkevää, mutta mä voin ihan oikeesti sanoa, että mun käy sääliksi noita yläkerran pelaajia. Pikkusi. Se on vaikee. Se on ihan hemmetin vaikeet. Se on oikeesti ihan älyttömän vaikeet. No, kuitenkaan. ei se ole täällä Ei joo, koska täällä on tää ruuhka, täällä on, joo. Tossa on ollut ruuhkaa, tässä on ollut ruuhkaa, tossa on ollut ruuhkaa. Tätä aluetta on tykitetty niin kuin, ihan koko ajan, että siinä muuten tais, antako Morpheus jäsekille muuten ton rei? En oo varma kyllä. Äh, kyllä on jala, ei, en oo varma. En oo varma, mutta tästä, on useammalle pelaajalle tulossa tulos tältä alueelta varmaan. Pinturille nyt ainakin sitten ties muille, en, en ole vaan, on jäänyt jälkeen jo siinä, että ketkä tässä on edes käynyt. Tätä aluetta on nyt niin paljon viety kyllä tässä, että siellä voi useammalla olla kala ja onkin varmasti. <coughs> Se tulee pinturikin takaisin. On tää melkosta, Tää tän alueen kans kyllä niin tää on melkosta. Joo, kyllä. Siihen jasekin viedä. Nyt siellä on taas, nyt siellä on kolme paria. <coughs> Sevyllä käy kädet, käy kädet. Puola Ahventakin varmaan aika paljon seassa kyllä on. Mä veikkaan. Ei se kaikki kiiskeä mitenkään voi olla, mutta siellä on paljon kiiskeä nyt ollut. Kootsi sai tarpeeksi. No, mennään kotsin perästä vaan. Vaikea päättää tällä hetkellä, missä on Tässä juo... Tää on lähinnä juoksemista ja kairailu tällä hetkellä hyvin pitkälti. Siellä on muuten valas mennyt latsikin viereen. Latsikki, ja Latsek on siirtynyt punaista pois, samoten Peatsia on siirtynyt tuohon Piotrekista vasemmalle. eli punaistakin pelaat on joutunut liikkumaan molemmat, eli ei se sielläkään hirveän helppo ollut ainakaan loppu, että on tämä tää melkoista kyllä. Siinäkin näki koutsille, että juostessa vähän vaihtuu aina suuntaa, katsotaan, mihinkä mennään. Niin, niin kyllä, joo. Näitä, näitä, tätä, tätä puikkelehtimistä on nähty kyllä jonkun verran. Siellä on muuten Laremon ja Peret taas vierekkäin tuolla ylhäällä, missä ne on. No ei nyt ihan viedä tuossa, noin suunnilleen. Ei nyt ihan viedäkään, mutta... Kyllä sillä molemmat hakee. MaybeCat, tervetuloa kans. Vähän eri fiilikset tänään, tai siis vähän eri peli tänään. Finaalin toinen osa. Peli on tasan tää on, 4-4. Tää on kyllä aika, tää on aika hurja kisamuoto kyllä tänne. Onko koskaan nähty taktiikkaa, että yksi pelaaja uhrataan kairaajaksi ja syöni niin etsiäksi? Kyllä. On. Tai no, no totta kai tämmöisiä livejä tehdään nyt tuosta ensimmäistä kertaa, niin siinä mielessä se ei ole nähty. Mutta kyllä mä olen itsekin, mä itse asiassa itsekin pelannut sillä tavalla joskus, kun ei, ole, ei mennyt pelissä putkeen, niin en tehnyt mitään muuta kuin tuota suurimman osan pelistä. Silloin oli, pelattiin, en muista ketä vastaan, se oli joku Natiussi-playeri tai joku peli, en muista ketä vastaan pelattiin, niin... Suomelta, tai meidän joku, että Suomelta oli silloin 7 vai kahdeksan pelaajaa pisteellä kymmenestä. Mä itse olin pisteestä ulkona, mutta onnistuin häiritteen muita ja löytää muille kalaa, ei se paljon haitannut. Et, ja 20 minuuttia aika lailla tein sitä. Se meni niin huonosti se alku, että ei siinä ollut järkevää tehdä mitään muuta. Et kyllä, kyllä näitä taktiikoita on nähty aika paljonkin. Joskus se on paras tapa vaan. Tietysti eri, riippuu vähän mapistakin, että missä on järkevää ylipäätään tehdä edes noin, mutta... Siika Koski taisi kyseessä olla silloin. Ja se on sellainen mappi kyllä, että ekan kympi aikana aika monesti näkee sen suunnan kyllä, mikä se on. No, siihen meni valas puolestaan Morpheuksen viereen. Tuo, tuohon kärkeen. Mä oon ihme, tätä kärkeä on hirveästi käyty. Mä oon siitä. Se on mun mielestä ihan hyvä paikka kyllä, mutta... No, Morpheuksilla käy kädet ainakin siitä. Yläkerran pelaat lähti tulee punnalle. Sieltä ei välttämättä No, katotaan. Tintillä nyt ainakin on tulos. Voi olla, että on ollut vaikeampaa muilla, mutta... Vaikea sanoa. Reikiä on niin paljon kairattu kyllä joka paikkaa, että on vaikea sanoa. Pinturi ja Tintti ja Jasek on ainakin tulos. Puolaiset studentillakin voi puolaiset olla tulos. Meenelistä ja Piotrekistä ja näistä en, en ole ihan niin varma. Voi mennä jännäksi, Se meneekin varmaan. Tämä, tämäkin mä... Joo. No se, antaa vaan omana laittaa, että näytätkö yläkertaa paljon. No, no katsotaan, mikä se lopputulos on. Mehän käytiin täällä äsken, siellä on... No lasketaan, meillä on aika itse laske. 5, 6, 6 7, 8, 9, 9 10, 14, 15, 16, 17, 18. 19. Vajaa 50 avantoa vaan. Ei se enempää. ja <coughs> ne ja neljä pelaajaa oli siellä aika lailla. Uhu, Aika, aika, hirviä, että se Sitä se on. Tällä muodolla yläkerta se on aika hauska. Lainausmerkeissä. Mutta taktisesta näkökulmasta se on. Se on pakko, pakko että se on tuottanut tulosta, ei omalle kummalle. Aika hikistä on ollut tää on jännä paikka, koska ei näistä, tää näitä mappeja, ei voi yhtään päätellä kyllä. On pelattu kaksin pelejä, kolmin pelejä, vaikka mitä pelejä tuolla on ollut aika tiivis alhaalla ja ylhäällä tintti pääsi vähän irti, mutta ei se välttämättä kerrottu koko totuutta. Alakerrasta se voittaja kuitenkin todennäköisesti tulee. Se, että kuka se on, niin en tiedä. Pinturi ainakin sai hyvän alun, mutta onko se sitten voittokaloihin riittänyt, ei, ei, ei välttämättä, mutta katsotaan. Jännäks menee, ja joka tapauksessa kumpi tahansa voittaa, niin Wallace vaan ensimmäinen niin sanottu decideri sitten mahdollisesti. Jompi kumpi ottaa finaaliin yhtä mappia vaille finaalin kiinnityksen. Tässä Student ei kerki edes punnalle. Ei, ei kyllä, eikä Chrisan ei ole tulossa. Ei Chrisan ei ole edes tulossa. Olikohan studentilla jotain vai nostiko se kalaa sitten liian pitkään? Joo, ei se menee, oi se menee kyllä todella hienosti Suomelta. Ei ole mitään hätää kyllä. Se meni 944 grammaa pinturilla, huh, huh. Mutta kattokaa miten nämä pisteet, niin kun... kattokaa Tintti miten tämä romahtaa tämä tulostaso. Tintti peräti kolmas, 13 kiiskeä ja kaikki on isoja. Noin isoja, isoja, hyvän kokosta kuitenkin. Miten joko saatiin tai ei ollenkaan. Pysijorja. Missä se on se pysyjärjö täällä? Oli sekin pisteellä, mutta siis en mä olisi arvanut, että näin alla sillä pistemäärillä. Neljällä, siis vielä kiiskellä neljällä. <coughs> Sille toi näyttikin, että ei ollut ihan helpommasta. Siis kiiskellä pisteellä. Joo, ei kymmenen kiiskehän riitti maailman tappiasti, viienneksi riitti peräti. Mikäs siellä oli pinturilla iso? 76 grammaa. 18 kiiskeä, se sai alussa suurimman osan niistä. Kyllä, Suomi ottaa finaalin voittoon kiinnityksen, se menee ihan reilusti Suomelle, ei ole minkäänlaista hätää. Se menee ihan reippaasti, mutta on, on tulostasot kyllä on alhaisia. No, kärki on aika kovaa, mutta siitä romahtaa kyllä nopeasti. Et on ollut aika vaikea syönti kyllä, mutta Suomi hoiti hienosti. Koutsilla, Tintti, Sevy, Koutsi, kaikki nämä, Sevy ja Koutsikin sanoi noin hyvin sitten kuitenkin. Supernova, Madekik, Hauelle, joka... Ja sekin oli tulos, niin kuin mä sanoin. Mutta sitten ei, Puola ei alakertaa pystynyt ei, niin ei niinku ollenkaan pystynyt niin ottaa otetta siitä. Latsek ja Student punnalle, sitten täällä on Piotrek ja Peatsi, se meni niin ihan kyllä, Puolalla meni ihan me, mettään kyllä tuo alakerta, se alue, mistä mä itse luulin, että Puolalla olisi paljon pistetuloksia. Jasek sai tuloksen, mutta, ja Morfeos sai hyvin, joo, niin Morfios oli tosi hyvä tulos, mutta siihen se sitten jääkin, ei, ei riitä vaan. Se menee aika reippaasti Suomelle. Kyllä, Suomi ottaa kiinnityksen. Puolustava maailmanmestari on tullut takaisin. Johtaa tällä hetkellä ottelua. 6-4. Kyllä, ensimmäinen ottelupallo seuraavassa mapissa. Suomi on pelannut erittäin hyvin tänään. Kyllä kaksin pelit ja noi muut asiat on hoitunut kyllä paremmin kuin Puolalta. Metsälammella oli vaaran paikka, mutta Suomi pystyi hoitaa sen, ja tässä mapissa sitten oli, Suomi sai hyvän alun, ja oikeastaan pystyi sitten alakerran pelaamaan. Aika loistavasti itse asiassa pelas alakerran. Ylä, yläkerrastakin otettiin yksi kärkisiä vielä, että tosi hienosti meni kyllä tuo. 57-24. Ui, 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 meni aika reippaasti. Eli nyt ollaan pikkupistissäkin, ollaan nyt vähän eellä sitten taas, vähän enemmänkin eellä. Kyllä, ei se Puolakaan helpolla tästä selviä. Peli on tasa ja Diva vaan ensimmäinen mappi, missä sitä maailmanmestaruutta lähdetään ratkoa. Jos Suomi voittaa sen, se on siinä silloin. Pikkupisteessä on nyt iso ero. 227-189. Joo, kyllä siinä on, on vähän isompi ero nyt. Kyllä, meri oli vaikea, niin kuin, se tuli, niin kuin se näyttikin, se oli todella vaikea spessu ja siinä oli kyllä aika, aika tiukat paikat kyllä molemmilla, mutta kyllä Suomi oli loppupeleissä paljon enemmän eellä, mitä mä itse ajattelin. Paljon enemmän. Mä en ihan tota ajatellut. 38 pistettä on ero tällä hetkellä. Joo. No, ei se mikään mahdollisuus sille ole vielä, mutta aika hyvin meni. Ajatellen sitä, miten vaikea vesistö tuossa Meni kyllä loistavasti. Joo, kyllä tänään on vähän toisenlainen Suomi nähty jäällä kuin mitä oli ekassa finaalissa. Joo, kyllä siellä ollaan heräilty, se on selvä, mutta katsotaan miten käy. Wallace Diva on, niin kuin tuli sanottua, Metsalamen kanssa sama tilanne. Se on erittäin hyvä mappi molemmille. Se on erittäin hyvä ja jo jo joki on etenkin, se on molemmille se bravuri varmasti. Ja sitten rautulammet on, missä se vaarapaikka on isoin. Siinä voi käydä kaikenlaista, mutta hyvänä puolena rautulammissa se, että ne itse sitä ratkaise koko peli. Mutta Vuolas Niva voi olla se mappi tänään, johon tämä leikki päättyy. Hienosti on pelannut kyllä molemmat. Siis niin kun, no, Puola, Puola, varmasti, kun näki tulokset, niin totesi merellä, että ei mennyt ihan putkeen, mutta kyllä Metsälammella Puola pelasi ihan hyvää peliä. Suomi pelasi vaan vähän paremmin siellä. että niin sanotusti voi, voi ainakin todeta sen verran, että Suomi on herännyt. Jos ei viimeksi ihan alkanut niin hyvin, niin nyt ollaan, ollaan taas niin sanotusti oma itsensä tuolla Kyllä nyt. nyt. on meno päällä ja eiköhän me tässä vuolasnivassa sitten saada mahdollisesti jo ratkaisu aikaiseksi. Kyllä. Oivotaan ainakin. Puolustava mestari on löyty. Lyötiin selkä seinää vasten, mutta nyt peli on jälleen kerran tasa no ensimmäistä kertaahan se on tasa. Oikeastaan. No, sitten lähettiin kevät aamu Vuolasniva. Syksy on ehkä tulostasoltaan parempi, mutta kun puhutaan kevät vuolasta, nivasta ja Puolasta ja Suomesta, niin mä voin sanoa, että no tässä opissa kova tulosta se jos kala syö, niin kyllä se neljä kilo ei välttämättä riitä kovin korkealle. Ehkä sillä pisteellä on semmoisessa tilanteessa. No, nyt lähdetään katsoa. Mikä on, mitkä on jakaumat, nähdäänkö identtisyyttä paljon. Jonseretti saa ainakin ton paikan tosta ensin, se oli ihan hyvä. Latsek puolestaan ehti tuohon ensin, eli siinä meni juoksukisat tasan aika lailla. Niin nyt ei koko ole merkitystä silleen välttämättä niin paljon. Siinä on Pinturi ja Dareho puolestaan siinä vierekkäin. Valas ja on täällä vierekkäin. Eli pari pelit tulee, neljä pari peliä. Hetkinen, siis yksi, niin neljä pari peliä. Ja sitten Hauelle, joka peret ottaa irti otanna. Niin itse asiassa nyt kun mä muistelen tätä, mä, mä, mä joo. Peret pelata niin kuin yleensäkin, aloittaa Yläjoelta. Ei ehkä se yleisin aloitus ole tässä. Tääkin on jännä, että tää jätettiin auki tähän alkuun. Mutta no. Elikkä tulee tasajakaumat varmaan kyllä. Ylä-vasemmalle kolme puolelta, kolme Suomelta. ylä kaksi Suomelta ja kaksi puolta. Se meni just niin kuin mä ajattelin. Juuri niin kuin studiokin oikeastaan ajatteli sen. Mm. No, katsotaan kohta minne sillä siellä asettuu. Jonseretti ehti tosiaan tähän ensin. Helmut meni siihen tälle puolelle saarta. Tässä, tie, tässä joo kyllä on se, muuten kädet käy kyllä. Sillä taitaa olla harjus tai siika kiinni. Kyllä hyvä se vaikuttaa. Se vaikuttaa tosi hyvältä alulta. Ei, ei, en sano siis, että juoksukijat ratkaisee tässä yhtään mitään välttämättä. Ei se, ei se aina sille mene, että alussa paikat, paikat toimii tai että jokainen näistä aloituspaikoista toimisi, mutta kuitenkin ne on se ensiä ensin ja se on tässä paikassa kyllä parempi. Joo, siinä taas tulee aika nopea siirto, kahdeksas käpi on siirretty siihen kärkeen. Ja joo, ja lats, liu, jo, molemmat, molemmat yhtä aikaa kyllä. Nyt lähti hauvalle aikaa peretin viereen, siellä ei pelelle kyllä myöskään yhtään. Mennään katsomaan, miten täällä jakavat menee, siellä Tintti ja Jasek aloittaa vierekkäin siitä alaosista, toi tuli merkattua siinä ennen peli alkua, niin keltaisella toi spotti, hyvä, hyvä lautuspotti kyllä. Mutta <laughs> molemmat pelaa jotenkin identtisesti, eli alaosista, alaosiin pari ja sitten tänne yläoikealle pari. Joo, ja tuosta sanotaan, että sit jos vihollinen liikahtaa vierestä, niin nopea reagointi perään, jos se menee tuohon vasemmalle ylös. Niin, suurin piirtein näille mai. Joo. Kyllä, se on ihan totta, koska toi nyt jätettiin auki, se on se, mitä molemmat vahtii varmasti. Ja täälläkin nähdään tismalle identtinen jakoma. Akuankkaan Morpheus ja alaosaan sitä lampea ja Esmeä. ja Chrisan... Chris, taisi ehitä... ehtiä ne Esmeen Se on tuossa paikassa tässä vähän ärsyttävä välillä, jos kaveri ehtii. Siitä on välillä hankala, ottaa oikealta puolelta kiinni. Mutta siinä kuitenkin Kristan en ehtii ensin ja sitten täällä puolesta sitä Lareman ja Meenel on vierekkäin. No tässä mä itse arvioin, että ne olisi tässä, mutta ne aloittaakin tuosta vähän ylempää. Suurin piirtein noilta main. Ihan hyvä aloituspaikka toiki, Mutta kyllä, Rautulammilla on meillä identtiset jakaumat. Ja tällä hetkellä on joka paikassa muuten. Joka paikassa on parit. Tällä hetkellä ei on täysin. Kaksintaista. <laughs> kyllä. No nyt täältä, tällä se helmutti irtaantui Jonseretista. Mennään katsoa, tämä on, peret on Voin sanoa ihan kokemusta. Peret on yksi parhaimmista pelaajista täällä joella, mitä minä tiedän. On hurja ukko täällä. Ja koska se on noin kauan ollut tossa jo, niin on varmasti kala alla. Veikkaisin ainakin näin. Tai sitten Peretillä on erilainen lähestymistapa tähän. Tai siirrota. Ei siellä vielä kannata tuota, Suomaan pelaat, jotka huiliin, niin ei kannata vielä ihan korkata. Ei kannata. Tämä on paha, tämä on paha kun mä sanoin, tämä on paha mappi. Täällä pelataan lähes 100 prosenttista kaksin peliä tällä hetkellä. Tämä tulee olemaan vaikea molemmille. Taisi olla peretillä kala. En ihan loppuasti nähnyt tuota kyllä. Katoin, niin tonne taustalle kans vähän mutta Hauvelaaka otti nopeasti sen, ja mielenkiintoista tässä on nyt se, että koska Hauvelaakin on aika paljon tilaa tässä liikkua, että lähteekö mihin suuntaan, vai pysyykö Peretin kanssa vaan tossa. Se on jännä nähdä, mikä on ratkaisu Hauvelaakalla tosta. Peliä on paljon jäljellä, siinä ei periaatteessa ole mikään hätä vielä, mutta jaha, täällä on puolestaan, joo, kun on rehti tähän kärkeen, niin siinä tosiaan siitä onnistu nappaamaan sen ponarinkin sitten, Jaa. se on Hauki, Taimen, Hauki on aika monesti ollut tässä kanssa. Ha Tää voi, mä, no, haukita taimen. Kai se iso siikakin voi veret heittää jäälle, mutta jompi kumpi se niistä on. Ja täällä on puolestaan sitten Darek tehnyt pikkusiirron tuohon alemmas pinturin viereen. Ja sitten täällä puolestaan Latsek ja Kaxcap yhä paikolla, eli täältä on ilmeisesti löytynyt kalaa. Se, että onko latse, olisiko Latsekille parempi olla toisella puolella, niin siitä mä en tiedä. Mä en niin hyvin tämän paikan juttuja tiedä, mutta kyllähän tässä aika lailla alueella ne kalat syö. Kaksi on kuitenkin ehkä paremmin sijoittunut, koska ehti tuohon ensin. Katsotaan, onko tästäkin löytynyt kalaisen Pinturi jätti Darekin, eli vissiin siinä on vähän alkuviivettä tuossa alempana. Ja mitä tuohon Pinturi ja Darekin aloituspaikkaan tulee tähän, niin aika usein tää on alussa heik heikko tai heikohko, sanotaan näin. Että se on vähän sellainen paikka, että siinä niitä syöntipiikkejä tulee aika usein sitten. Aika verkkasta on Latsekilla ja Kääpiöllä tuossa aika tosi verkkasta, mutta ne on siinä kuitenkin sen verran ollut, että siitä on varmasti jotain tullut. Ja muuten Jonserettikin joutui liikkumaan. Takaisin Helmutin viereen siihen vähän alemmas. Pinturi puolestaan kokeilemaan ton. tuon tuon. Minkä se meni kokeilemaan? Juu, tuon. Välikön tosta ei ole huono paikka sekään. Niitä paikkoja, joista ei yleensä aloiteta, mutta kyllä siitä sitten kalaa saattaa saada ihan jees, kun sitä siinä on. Harjusta tai siikaa sekä että. Peret ja joka on yhä muuten vierekkäin. Havalle on siirtynyt muuten Peretin toiselle puolelle. Peret on yhä aloitusreijällä. Joo, ja Darek, Darek siirtyy, eli nyt tämä paikka on sellainen, miss, mitä molemmat joutuu vahtii tosi tosi tarkkaan, koska sitten ei ole heti alkanut syömään. Tämä vaikuttaa todella vaikealta. Tällä hetkellä ei ole kädet käynyt hirveästi, onko käynyt kertaakaan tässä, kun ollaan kateltu. Tästä nähdään hyvin pian siirto, mä luulen. Joo, ja täällä on puolestaan sitten Helmutin viereen menty. Mennään katsoa, onko täällä alakerrassa, miten kalaa. Ainakin jotain se Jonseretti tuosta saarealta sai, mutta ei se nyt kantanut ihan loputtomiin. Pinturillakin käy muuten kädet. Joo, nosti pilkin pois, lähtee kokonaan reijältä pois. Menee kokeilemaan siitä saaren kupeesta. Toi on paikka, mitä on itse käyttänyt paljon. On, vä on, on välillä aika hyvä alussa voi olla välillä oikeasti tosi paljon isoja siikojakin. Vaihtelee toki isosti, mutta... Jonseretti ehkä nosti pienen kalan, saattoi olla alamittainen, mutta Helmut puolestaan nosti, vaan pilkiä lähti pois, kokeile sitten tämän alakulman täältä tuon. joki, joki näyttää osittain aika vaikealta taas. Vähän vaikuttaa siltä, että kala syö parissa paikassa vaan. Ja ne pari paikkaa on tämä ja tämä alue ehkä. Mutta voi olla, että sitten on, tai sitten on vaan alkuviivettä aika paljon. Että... Aika... Ei tämä näytä siltä, sekä... että täällä... No, nyt siinä tuli... Eka seitsemän minuutin verikaloja ylös. Joo, ja siihen meni muuten nyt Darek ja Kääpiö takaisin. Kääpio on muuten kala kiinni Joo. Tästä saat, saattu nyt alkaa syömään, mutta mennään katsoa rautulampia välillä. Ai-ai-ai-ai-ai, siellä on käynyt kyllä justiinsa se, mitä mä pahoin pelkäsin tässä. Niin kuin sanoin, Esme ehtynyt tähän ensin, ja se on saattanut maksaa verikalat puolelle tosta. Tää on just se pahin asia, mitä vois, tapa vois tapahtua täällä, ja se on tapahtunut. Ei ratkaise välttämättä mitään, mutta se on hyvin, hyvinkin huono juttu voi olla tuo. Larevan ja meidän, mutta yhä aloitusreillä siinä. Nähään, kun... Lare... Jakin alemmas siihen reiheen ja meni äsken just takaisin. Joo, tää ei ole ei ihan, ei oo, ei, ei oo mennyt ihan niinku strömsyssä tää alku täällä. Krissanilla kala kiinni taas. Joo, tää on tää Rautulampi. Touhu osaa olla just tätä välillä. Morpheus ja Aku. Akulla on muuten veret tuolla ainakin. Ainakin yhet. Ei se Krissan siitä kyllä kalaa nostanut. No, Vilkaseen. on yhdet siinä, akon on siirtynyt 704. tuohon. Tulleko menelille? Vai? Joo, kyllä. Menelillekin taisi justissa tulla itse asiassa. Katsotaan hetki vaikka näitä kahta, koska nämä on ollut aika kauan tässä. Joo, eli veret on kolme 1 puolelle tältä lammelta. Mennään katsomaan toi oikea lampi kohta. Ja tosiaan ne, jotka ei tiedä, aika moni varmasti tietää, mutta tosiaan nämä, nämä pikkula, siis tämä rautulampi ja tuo oikein puolen, niin nehän on ihan erilaisia lampia siis, että... Yleensä tässä lammessa on vähemmän kalaa, mutta se on isompaa, mutta sitten taas pikkulammella on sitä pientä rautua paljon. Plus sitten siellä on ehkä isompi mahdollisuus sit siihen kahden kilon kalaan kyllä. Mutta se on pikkulammelta tyypillinen huippu tuossa sellainen 40-50 pikkurautua. Siis tosi pientä rautua. Sellaista 50 200 tai 300 rautua yleensä. maksimitulokset maksimi menee sanotaan 5-7 kiloa, riippuu ihan ponaristi. Kyllä. Täällä se on sitä aika lailla voittotulos, mikä voisi olla niin 20 rautua ja muutama ponari päälle sillä aika kovan tuloksen saattaa saa. Kyllä yli, yli jos täällä niinku oikein ennätys, niin yli 10 kiloa voi saada vaikka täältä isolta puolelta. Ei ole mikään helppo kyllä aina saa, mutta näissä peleissä ehkä liioteltu tulos olisi kiskokymppiä. kymppiä. Tai no, no, en tiedä. Hyvällä syönnillä miksei. Mut kyllä, se... Larella parempi. Joo, kyllä siinä Larella ja Menelillä kala on. Ei ollut, no, en oo... ja sitten kun syydestäkään aina tiedä, mistä nostaa, mutta kyllä se kuitenkin kalan sitä nosti. Joo, mennään tälle pikkupuolelle. Täällä on, joo, siellä on Madekik ja Peat, peat siellä on veret puolestaan täällä, ja sitten täällä on Tintilä puolestaan sitten kahet. Joo. Se on minun... Mennyt... Se lupaa hyvää, että jos Tintila on kahden veret, niin vähintään toinen niistä on iso. Kyllä. Se on mennyt vähän paremmin, mutta sitten täällä puolestaan Peatsi on onnistunut saamaan tuosta sitten ponari. Eli ponari osalta ei ole mikään älytön ero varmaan vielä. Suomella on täältä kolme ja puolella on täältä yksi. Ja sitten pikkupuolella on toisinpäin. Ja tuossa sitten tietysti, jos ei tota, siis madenkin tulos tulla, niin sitten tintti pystyy hakemaan sit oikealta. Kyllä, niin joo, koska, niin, koska oikeallakin voi jälkijättöisesti olla jotain kalaa tarjolla, kyllä. No, täällä vaikuttaa siltä, että kala aika hyvin, mennään katsoa, mitä Beatsi ja sitä nostaa. Kädet ainakin käy saman tien, kun siirryttiin tähän näkymään. Ei käy enää taisi olla vaan pilkin rullailua. Syvyyden vaihtoa tosiaan. Isolla, no, mä oon, oon itse isosta puolesta tien aika paljon enemmän kuin pienestä. Mä oon iso puolta joskus aika paljon pelannut. Isolla puolella aika useinkin se väliveden ja pohjan väli on se paras syystä, tai ihan pohja. On yleensä se kannattavin. En tiedä, pikkupuolella onko sitten eri lailla, mutta ei ole, ei ole, näin ei ole mitään sellaisia rautoja, vuolassa, niin vaan raudut, että, että, sä voisit pinnasta pilkkiä 30 minuuttia. Ne ei ole sellaisia yleensä kyllä minun mielestä ainakaan. Vai mitä mieltä on pikkupuolen pelaaja Ville, niin miltä syvyydeltä yleensä onkin tulokset? No sanotaan, että se vaihtelee. Itse suosin ehkä enemmän pohjaa, koska tämä se koko, koko, on suht pientä, niin se ei sinänsä se hirveästi vaikuta, että vedätkö se pohjasta. Ja tuntuu, että ainakin paremmin ne ponarit on tullut sieltä pohjasta. Että... Joo, vähän hidas vaihe nyt, mutta kyllä siinä molemmilla kala on. Se on ihan selvä. Tiukalta vaikuttaa. Peat siellä voi ponarin turvi olla pieni etumatka tällä hetkellä. Madekik nosti aika nopeasti. En ole varma, oliko kalasat Tuolla ihan vaan pilkin nosto tai, tai sitten pinnasta kokeili. Itse taas, kun olen aina kanssa pelannut tätä pientä lampea oikealla, niin mä taas tykkään vetää pinnasta, mutta jokainen omalla tyylillä. Mm. Mm, kyllä, niitä tyylejä on, on rautuihin kyllä, niitä on varmasti aika paljonkin erilaisia. Osa käyttää aika paljon morrejakin tuolla pikkupuolella. Joo, täällä on nyt, tätä tosiaan kateltiin alussa, Peretillä oli pieni etumatka siinä, mutta tässä on nyt jouttu, itse tämä hauen, onko se Peretillä pieni kaira? On, joo. Elikkä, tää, elikkä aika mielenkiintoista kyllä. Elikkä Peret on tehnyt yhden vaan tänne. Vaan yhden. Hmm. No, Mä aloin, kun se yleensä, yleensä, se kyllä käy nää kairaamassa aika nopeesti. Ja nyt se lähti kokonaan pois täältä. Mielenkiintoista. No, täällä on puolestaan hauolla. Niin, voi kahdeksas kääpiä tässä eikä hauolla. Mä katsoin, että se on hauolla, oot on täällä. Siinä on käynyt joku ilmeisesti tuossa vie, tekemässä reijän viereen, mutta... Jo, ja or... Joo, ja pysy Joo. Tarekki, tarekki siitä just lähti. Pysy taas just taas nostaa kaleja. Tää kärki vaikuttaa siltä, että se on kyllä mennyt Tässäkin, no en mä sano, että tässä kairaus tätä ratkaisee, mutta jos se toinen tuohon kärkeen ehtii ja se kalat siitä saa, niin se ei ole välttämättä hyvä asia. Taas käy kädet Joo. Tämä vaikuttaa Puolan kannalta aika hyvältä, mutta sitten tosiaan niin. Mit, miten on peret onnistunut saamaan, kun peret, ei ole, peret on ollut yllättävän passiivinen minusta täällä, että kuinka paljon sillä sitten kalaa mahtaa olla, se on jännä nähdä. Ja sitten tämä haualleuvan tilanne siinä mielessä, että onko tämä tähän paikalle palaaminen tuottanut kuin paljon sitten sitä tulosta lisää. Koska tämäkin osa on välillä aika vaikea, vaikka tämä ihan mapin peruspaikkoja on. Nyt on kyllä hauella olla kala kiinni. Ei ollut mikään maailman isoin, mutta saattoi olla mitallinen harjus kyllä. Ja se saa nyt yksin tuossa olla. Eli jos puolelta ei tähän reagointia tuu nyt, niin tämä voi olla aika hyväkin asia on kannalta. Ne no, on ne viiveet, ne viivesyönnit tässä kohtaa on ne, mitkä ratkaisee. Miten päin nuo tulostaulukot pyöri. Peretki Peretkin on hyvällä paikalla siinä taempana kyllä, ei, ei, ole yhtään. Nyt, no niin, käy peretilläkin kädet. En ole varma, oliko kala aika nopeasti nosti kyllä nyt tuon. Että ei ollut välttämättä yhtään mitään se kummempaa. Hauelle olla käy puolestaan nyt. Nopeasti nousi tuokin, joo. Ei sinä syö vielä ainakaan kunnolla, tai sitten on ehkä syönyt aikaisemmin, vaikea sanoa. Menee takas sien peretin viereen vaan. Eikö anna hauelle ollakin pieni kaira? Kun mä katsoin, että hauelle olis iso kaira. Ai niin, on molemmilla pieni kaira. No en sit tie, miten no yläkerran on mennyt. No niin, saman tien. Niin kahdeksan iso kaira. Eli se on silloin sen reikä varmaan tuo, tai Darekin, kumma. Joo, peret käytyt puolestaan tuon, niin hyvä paikka tuokin on käyvä tämä vaikuttaa aika kinkkiseltä, sanotaan näin tämä yläjoki. se alhaalla? Silloin puolestaan pinturi siirtynyt nyt tänne ihan alas. Hyvä paikka tääkin kyllä on, kun kalat on vaan sattuu siellä olemaan. Ei ole aina tosiaan mikään hyvä paikka, mutta sitten kun siellä on kalat, niin yleensä sijat ja harjukset on molemmat. Ja ne on yleensä hyvän kokoisia, sekä ne sijat että ne harjukset. Tää on, tämä alakerta on kova välillä. tää mui molemmilla taitaa olla kala kiinni se saa mut väkisikin innostuu välillä, välillä, tästä paikasta, koska niin itse kun viimeksi pelasin tässä, niin se pelissä, niin, niin tota, eikä vihu sitä oikein merkannut, niin kahdeksan kiloa mä siitä tosta sain. Että sitä se paraimmilla voi olla, kun sinä ne kalat syö. Se on sekä siikaa että harjusta ja se on hyvän kokosta. Plus se taime voi tulla. En tiedä, ei tässä nyt sitä syöntiä välttämättä ole, mutta on, on täällä Latsik ja pinturi, on ne kuitenkin varmaan muutaman minuutin täällä ollut ainakin. Vatsakilla käy kädet taas. Joo, hyvä kala oli toi. kyllä täällä on. On täällä jotain elämää ainakin. Minkäsi se Jonseretti on päätynyt? Siitä on muuten veret nostettu. Onkohan mu... Joo, no on varmaan, että saattaa olla Jonsertin veret muuten nuo. Hei, tuoltakin on nostettu. Valas, valas oli just Ja täältäkin on nostettu. Nää on vala ainakin varmaan. Okei, eli ponari Suomi on saanut kaksi ponaria joelta, se on hyvä asia siltä vaikuttaisi. Puolalla on puolestaan yksi. Joo, ei ole sielläkään veriläiskiä missään. Siellä on havale, joka puolestaan meni taas tuohon, ties kuinka monen, että kertaa. Sitten siellä on puolestaan pysyä siirtynyt kans ylös tuosta. Suomella on aika isokin pelaaja nyt täällä alemmissa osissa. Jaa, no nyt lähti molemmat, ei kun valas joo, meinas lähtee kääpiä, mutta ei ihan kuitenkaan lähtenyt. Valas lähtee puolestaan nyt kokeilista tuon pysyörin reihe. No, mennäskään mä ylhäällä, onko täällä tapahtunut mitään. Siitä on Aku nostanut toisetkin veret vissiin. Mä veikkaan, että noin on akun, koska jalanjäljet menee tohon. Luulisin ainakin näin. Ja sitten täällä ylävasemmalla on puolestaan Meinil ja sekä Laremanilla on molemmilla nyt veret. Ja sitten täällä kristanilla on jo kolme peräti. Joo, tää, tää, meni, tää, meni, todella huonosti, mutta onneksi ei kaikki vedet ole kuitenkaan mennyt ihan, ihan tuota puolelle. täällä on nyt Puolalla, Puolan pelailla on neljät, Suomen pelailla on kolmet. Onko pikkulammelle oikealle siirtynyt yksi puolan pelaaja lisää? Joo, Morpheus on siirtynyt sinne, varmaan Joelta itse tullut. Tintilo on yhä kahet siellä, ja täällä puolestaan peat siellä on yhä yhdet. Eli veri osalta aika tasasta se on. Taitaa Suomella, mä tiedä onko suomalaisesti yhdet enemmän, jos jokin lasketaan, mutta aika tasasta on veriläiskien perusteella kyllä. Mutta toi Esmen paikka on paha, kun siitä on yhdelle pelaajalle mennyt kolmet. Se on aika huono juttu kyllä, jos sillä on muuta kalaa siinä on alla, niin... Krissa voi olla potentiaalivoittaja jopa. Se on ihan selvä. Mutta kyllä täällä on, täällä on, aikamoista kaksin peliä kyllä ollut, koska Tintti ja Jasek on ollut koko pelin tässä, ja Peatsi ja Madekik suurimman osan pelistä. No nyt tuli vaihto. Antaako sinä Peatsille avant? Mä ne hakee nyt sieltä sitten. Joo. Hakee, hakee sitä verikalaa. Sieltä. Hakee varmaan sitä verikalaa, tässä sitten siellä on alkanut syömään. Morpheus tulee nyt puolestaan vahtimaan Made. Ja Madekik lähtee perästä varmaan. Joo. Kyllä. Madekik ei, joo, Madekik ei ostanut sitä koijausta, niin sanotusti vaan. Madekik pelaa Puolan peliä tässä. Mikä on mun, minunkin mielestä ihan fiksu liik. Kyllä. on ihan fiksua kyllä. Ei, an, ei, kannata antaa tollasen hämätä, jos on varaa siirtyä. Joo, kyllä siellä tasasta on. Mites sitten? No täällä juostaa, juostaa, esun taas peret puolestaan tässä. Siis tässä on käyty monta, monta, monta kertaa. Mikä on kyllä ihan tyypillistäkin täällä, kun haetaan, koska tässäkin ne kalat, ne voi syödä ihan milloin vaan. Ja monessa eri osassa, että... On hirveän vaikea sanoa minusta, että kellä täällä niin on otettu. Tää on muuten peret ja avanto, millä Darek on nyt. Eli Darek ja peret pelaa selvästi niin jonkunlaista yhteispeliä, mutta se, että onko kummallakaan kuinka kalaa miten paljon sitten, niin en, en kyllä tiedä. Ja tätäkin vahit, ollaan vahittu koko ajan. Vaikea sanoa näistä kyllä. Latsek ja Pinturi on yhä alhaalla. Joo, se vaikuttaa aika hyvältä. Mennään katsomaan nyt vaikka tähän taas, että onko tästä löytynyt nyt sitä syöntiä. Darekilla, joo, sieltä pilkki nostettiin vaan, mihin suuntaan lähdetään, takaisin tänne päin. Mä veikkaan, että... Ei se jäänyt. Mä ajattelin, että se jäisi tohon. Kokeile, koska tossa ei ole käyty kuin kerran. Kaiksen sitä on oikealle. Sinun on käyty vaan kerran. Pysy irtos. Irtos muuten kääpiölläkin. Molemmilla pääsi irti. Toi, toi liikki kertoo aina siitä. Onko taas, onko uudestaan kiinni jo? On. Ja aika pitkään nostaa. Jo, ja, ja rupes pelihaamo kehuskelemaan, oli hyvän kalan kääpiö siitä, eli jaa, nousee kuitenkin pois. Antaako jollekin muulle ton reijä? Kyllä, joo. Just tätä, tää on just se asia, mitä mä tässä oon kytännyt, että milloin tämä nyt se tapahtui sitten. Katotaanpa reagoiko Puola siihen jollakin lailla. Tuleeko tuohon hauelle oman taakse joku istumaan? Joo, just Morpe tää on se, se just... Tekee pitkiä siirtoja. Taisi mm. lähteä lähtevää kalaa. Joo, mutta just, just, tää, on, tää on just se, mitä mä itse tässä niinku ajattelin, että jossain vaiheessa tää nähdään. Nyt se tapahtuu 9 minuutin kohdalla. Ja jos kääppi onnistuu nyt yläjoeltakin löytää jollekin kalaa, niin se on hyvä juttu jollekin suomalaisen, koska peret on nyt Iran, ir, irtaantunut sieltä pois. Haulla, joka nosti kalan siitä. Justiin erittäin tärkeä siirto kyllä, ja tämä on just se, mitä tässä pitää kytätä, ja se pitää pystyä hoitaa sitä. On sitä puolellekin varmaan kala mennyt kyllä tuosta paikasta. Oo ei tässä on orio, just se, ketä nyt pitää tuossa vahtiikin, että sillä on hyvä syönti ollut siitä aloituspaikalta varmaan. Mm. Peret joutuu vähän hakemaan taas, nyt hakee tuosta vähän enemmän tuosta reunasta, Kyllä se, kyllä se aikamoista hakemista aina täällä on, mutta nämä, on, nämä loppupelit, nämä Kalualla, on olla joo. Kyllä siinä kala kuitenkin nyt syö. Nyt meni kääpio, mutta tuonne joen perälle puolestaan. Sieltäkin haetaan vähän viiveitä. Kyllä. Mennään katsoa lampia taas. Laremanilla on yhä yhdet veret, sillä meidän on muuten lähtenyt pois sitä mennyt akun viereen. Ja sitten täällä puolestaan Krissanilla on kolmet veret yhä ja siellä kädet käy taas. Kyllä Krissanilla on hyvä tulos, siitä ei kyllä pääse mihinkään. Joo, se on, tää on paha, Kun mä sanoin, tää on paha paikka, jos ei kerke kairata, se on aina paha. Chris on just siinä, missä pitää niin kuin, olla, se on hyvin vaikea niin kuin, ottaa sitä siitä sen jälkeen. Kiitos followista, Mimosa, Mimosa, mikä? Mimosa Loverille. Jaa, täällä on tehty tuppulausperäätin nyt. Et kyllä tää madekkiäkin puristetaan aika, aika moisesti täällä, mutta Pikkulampi on ihan jees kuitenkin Suomen kannalta siellä. ja ajattelin, että Titti varmaan että testaa tuosta keskeltä paikan. Niin. Siitä kyllä löytyy kalaa joskus. Tässä tuon Marekkikin kulma, Saahan paremmin noin kaikki tuohon. Joo, eli katellaan hetki tässä, nousisiko täältä jotakin parempaa. Mutta kyllä siellä sitä pientä kalaa vaikuttaisi olevan, koska Morpheus antoi pea aiemmin. Että kyllä sillä aktiivisesti haetaan. Niin kuin puolesta, niin vala kuuluu hakeekin. No Jasek ei kauan siinä halun olla. Menee takas sinne alas. Pysyykö tintti tossa vai meneekö Jasekin perästä kohta tonne kanssa? Ei kun Jasek kokeilee tosta ton väliltä ton Joo, toi on mielenkiintoinen paikka. Kyllä siinäkin välillä joskus välillä kalaa on, mutta ei sellainen... Vähän sellainen paikka tuo... Tuo tuo... Tämä, että sitä ei usein käydä edes. Mikä on minusta pieni ihme, koska on se nykyään paljon tunnetumpi kohta jo tuo, mutta... No, peatsiakin nousee, siirtyy vähän vaan, että on se aika vaikeaksi mennyt tällä pikkupuolella jo vähän vaikuttaa siltä, että ei, ei ole hirveän helppoa enää. Onko In... löytänyt sit Ei sillä kyllä, no nyt käy kädet, mutta äsken ei käynyt, on aika vaikeen näköistä. Nytkin nousi tosi nopeasti, joo. Joo, ei tää pikkulammella tää loppu on nyt kyllä, on vaikeen näköistä, on tämä kaikin puoli. se siellä joella jollain veret vai? Ainakin kun vaihoit tuossa näkymään. Ei tänne kyllä uusia on tullut minusta. Ei. Ei ole uusia. Täältä on, on muuten alajoilta. Alajoilta on muuten porukka lähtenyt pois. Siinä on nyt sitten... Tässä on Dare käynyt ja siinä on, tässä on käyty monta kertaa, kuten näkyreistä. reistä. Että tässä on sitä viivettä haettu kyllä tosi aktiivisesti ja siinä on peretkin nyt tullut. Tää, on vähän arvotus. Tästäkin on kalaa mennyt molemmille varmasti jonkun verran. Ja sitten tää kärki. Tästä meni kääpiölle ainakin kalaa alussa. Ja siitä meni valalle se ponari varmaan sitten kanssa. se on saattanut Suomelle mennä kyllä se paikka. Ja alakerta puolestaan voi olla aika tasainen. Että vaikea sanoa, kumpi tässä on eellä. Ei tässä nyt hirveästi tällä hetkellä kädet mutta pysytään hetki tässä ja katsotaan. Onko harjukset ja, Siiat, onko harjukset ja siikaa vielä jaossa tässä? punaessa. Kairas kohan toisen ja Helmutti antaa vanhoa siitä kärestä. Kyllä siin jotain on vielä. Joo on, niin, niin vieläkin ajatellaan. Se oli aika kauan se Pysior siinä alussa. Joo ja Valas kävi välissä. Ja... Mm. Jännäks menee. Aika Nopeasti Jonseretti nosti taas pilki. Ei se nyt kyllä vaikuta kovin järkevältä tuo tuskaa tällä hetkellä ainakaan, mutta kyllähän tämä loppuun on vähän sellaista, että se saattaa olla hyvä, jos minuutissa saat yhtä kalaa aina edes pistää, niin se on vaikea tulkita silleen näitä aina tässä vaiheessa peliä. Nyt siellä on Hauvelouka ja Darek vierekkäin tuolla, tuolla jälleen kerran tässä. Montako on kertaa siinä on käyty jo? Joo, molemmat sai tarpeeksi itse yhtä aikaa, No peret ei kau kauas mennyt. Jonseretti menee varmaan siihen jo pysyörin viereen. Joo, kyllä. Suomalaisetkin joutuu pelaa tätä kaksin peliä nyt loppuun aika paljon. Siinä on yksi avannon vaihto nähtiin 9 minuutin kohdalla. Vaikuttaa siltä, että ei tämä nyt, niin kuin mä sanoin, niin ei tämä, niin helpolta kyllä vaikuta. Nyt tänne on sitten puolestaan Latsek mennyt takaisin ja 8 on mennyt perästä. <laughs> kyllä tässä haetaan näitä lopp loppusyöntiä niin kuin ihan yhtä aikaisesti. Täällä on puolestaan tintti siirtyy takaisin tohon. Ja sekin kanssa ja joo ei sielläkään hirveästi nähtävä. Mennään katsomaan, onko täällä tullut lisää ponareita. Ei ole tullut, menen siirtynyt takaisin Laremanin viereen. Ja puolestaan sitten Chris on yhä siinä samalla reijällä myös. Lareman ei ole liikkunut juurikaan. Yhden ton reijänopissin tehnyt aiemmin vaan, että Laremanillakin vaikuttaa ihan järkevältä toi tilanne. Kyllä. Ja akula on kahet veret, että iso rautulampi voi olla ihan hyvä Suomelle, mutta sitten täällä on tämä Christian sitten, jolloin, jolloin, kyllä, jolloin, kyllä, tulos ihan väistämättä. Että tämä on vähän... Tää voi olla Suomelle enemmän pisteitä tai sitten on vähän hyvin marginaalista. Voi olla, että tää on hyvin marginaalista, tämä, kun, kun katsoo näitä veriäkin, miten ne on jakautunut aika tasaisesti. Että... Taapa Puolalla on neljät veret täältä ja Suomella on kolme. Kristianilla käy vieläkin kädet. On siinä hyvin syönyt kyllä tossa. Mä veikkaan. Saan nähdä, miten Esmellä on sitten sitä. Niin. Esme on vahtinut siinä vieressä kyllä koko ajan, että paljonko on saanut verotettua se on sitten. Se ei ole tuossa paikassa aina hirveän helppoa se kaverin verottaminen, niin kuin on tullut sanottua. Se on vähän sen luontone. No, valas on nyt puolestaan sitten valalla on muuten kala kiinni. Kyllä. Saisin vähän aikaa olla yksin, että... Ja vedet, mehti. siis se nosti ponarin vielä siitä. Siis Valalla on kaksi kyllä. ponaria joelta. Ai ai ai, kyllä oli makiakala tuo muuten. Joo, näitä ponareissa on Suomella ollut pikkusen onnea täällä joella. Kyllä se on pakko myöntää nyt. Kyllä 3-1 taitaa olla. Vai 4 1 ne on periaatteessa? 3-1 ainakin. Valalla on kaksi ponaria, ja jos on kaksi haukia taimen, niin voi olla kaksi kiloa yhteensä. Aika hyvä, tilo, aika hyvä juttu kyllä. Se voi olla hyvinkin ratkaiseva kala nimittäin toi, saattoi olla. Kyllä. Tiukille. tulee kyllä tämä järvi silti menemään? Mutta toivottavasti marginaali nyt olisi kuitenkin Rautulammissa. Saan nähdä, joo, Rautulammilta porukka lähtee punnalle. Siellä veret meni Rautulammilla aika identtisesti, mutta Kristanille kerääntyi kolmet. Ja joilla taas sitten Suomelle meni enemmän kyllä niitä ponareita, ainakin veristä päätellä. Että voin se olla, että kaikki 6-7 sarman sijat ei anna veriä edes, mutta ja voin se olla, että toi valankin kala saattoi olla siika tai harjus. No en tiedä, harjus, tintin, siika. Tintin, tintin, tintin nyt on ainakin. Pitäisi olla korkealla niillä verikaloilla, mitä sai. Joo, tämä sanotaan, että ihan hyvä kutina on. On, kyllä tämä Suomella on ihan hyviä tilanteita tässä, mutta niin on kyllä puolellakin. Että saa nähdä, se voi olla, että tämä loppuu tähän tai sitten lähdetään <laughs> pelaa seiskamaan. Se voi olla niinkin. Saa nähdä, kuin tässä käy. Vaikea sanoa. Molemmilla on kala. Se ratkee tähän, tai sitten lähdetään vielä pelaa seuraan. Joo, aika tärkeitä kaloja nuo joen verikalat tyypillisesti on. Katsotaan, voiko jopa palaa verikalla ratkaista. <tuh> niin, niin. Chris, on se huolenai, kyllä. Mikä tässä on vähän. Katsotaan. Loppuuko se tähän vai? Kyllä, se loppuu tähän. Se on kuulkaa ihmiset rakkaat niin, että Suomi, hallitseva maailmanmestari, pitää tittelin itsellään. Kyllä. Ei ole hätäpäivää, siellä on tintillä voit Moistavaa voitto. Suomi. Siis 7,2 kiloa pikkulammelta. Mitä? Todella kova. Hei, hei herra, jestos. Pikkulammelta. On siinä toki puolentoista kilon ponarjoa, mutta... Jonseretti vei alajoin ihan täysin. Siis Esmellä oli enemmän kuin Chrissanilla sitä kalaa. Mm. Mä sanan, Ei että voi se, että olla se on veten. Esme on, esme on, esme. Ei voi olla mahdollista. Se oikeasti voitti sen silti, vaikka Kristalla kolme ponarin vau. Vau, oikeasti. Valalla. Onnittelut Suomelle. Onnittelut Suomelle maailmanmestaruudesta. Siellä on Taimen ja joo. Ei sillä ollutkaan kuin yksi ponari. Sehän meni hienosti. Joo, on täällä nämä jojakin otettu sieltä sun täältä napsittu. Monessa se oli? 12. joka oli Viis, eli Hauvenleuka vei sen yläjoen, kyllä. 18 harjusta. Uu, aika hienosti meni kyllä. Se meni kyllä upeasti. Se oli siinä. Vau, wow. nyt Suomen joukkueelta sitten. Se oli siinä, joo. Itse asiassa pitäisikö mun ottakaa siellä etki. Kyllä, Suomi on uusi maailmanmestari jälleen kerran toista vuotta putkeen onneen vaan Suomelle. Ja nyt Suomen te joku voisi pikkuhiljaa alkaa hiipiä tota haastatteluihin. Mä laitan tuonne viestin. Ja kirjoitetaanko sitä noin, mutta joo, kyllä, se on siinä. Suomi voitti maan mestaruuden nyt pois. Edin kautta voi, voitte sitten kommunikoida vaikka on vähän helpompaa tämä. Mutta kyllä Suomi hoitaa jälleen kerran. Ja näytti aika pahalta ensimmäisessä, ensimmäisessä finaalissa tilanne välillä, mutta kyllä tänään Suomi oli selkeästi parempi. Se oli. Metsalammella oli. Metsälammella pikkusen, näytti pahalta, mutta sitten sen jälkeen meri meni kyllä aivan un... Tämä vuolasti vaali oli vaikuttava esitys minun mielestä. Seitsemän, yli seitsemän kiloa pikkulammelta en ole ikinä nähnyt pelissä tuollaista, ja se, että Esme vei parinsa, vaikka oli kolmet vedet vieressä, plus sitten jo joella Puolan parhaat vedettiin kyllä niin kuin ihan, ei ollut, ei ollut, ei ollut niin kuin vaan voi sanoa, että ei ollut mahdollisuuksia kyllä katsoa pikkupisteitä. Ihan uskomattoman kova vuolas Niva niin Suomalta, Oikeasti. Ihan joka tavalla niin odotuksia vastaan kyllä. Etenkin toi Esme voitto, ihan odotuksia vastaan mulle. Wow. Ei Vau. Ei voi muuta ei kuin oli. sanoa. Se oli kova suoritus. <laughs> oli älyttömän kova. Oli kaikki pelas hyvin kyllä varmasti, mutta kyllä toi Esme. Siinä Esme näkee, näkee Esmen maltti. Ai, ai kyllä Esme on Esme. Vau, wow. opeta se oli siinä jo, otellaan tosiaan, saahan Suomelta tänne joku. 5328 28 viimeinen. Joo. Ei siinä mitään, kyllä. Puola laitto hyvin vasta ensimmäisessä osassa, kuten nähtiin, niin Puola pelasi vakuuttavaa peliä. pelasi minusta tänäänkin ihan hyvin välillä, mutta ei vaan, ei auta muun mielestä kuitenkaan, jos sitä Oli Puola tänään jäljessä kyllä jonkun verran. Aika paljonkin tuossa yhdessä mapissa. Todella paljon. Mutta kuitenkin. Sada, kun... Saadaan Suomesti Suomi. ihan kohta. Joo. No. niin. Suomi palasi kyllä siihen, voisi sanoa, että alkulohkon tasolle. Että. Joo, kyllä sieltä niin sanotusti herättiin tähän viimeiseen finaaliin sitten, että unesta herättiin ja ei ollut Puolalla tänään mahdollisuuksia voittaa, mutta hieno taistelu Puolalta. Puolakin pelasi minusta eri, erinomaisia turnauksia, ja pisti vastaan tosiaan todella hyvin tänä vuonna. Ei ihan, ei, ei, ei ihan 6-0 takaa osaamaan Puolalla ottanut, tosiaan Puolalla oli 4-2 johto tähän päivän mennessä, mutta tänään ei Puola pystynyt ottaa sitten ensimmäistäkään vesistöä. Ja... tervetuloa, Tintti. Si voi... Kiitos. No niin, Tintti, se on... Onnittelut. Se on nyt sitten tervetuloa. sillä tavalla... Vaihetaas... Ottakaa hetki. Ant... ihan pikku hetki. Miksi näitä teknisiä ongelmia... No... Oho! Ei me olla Londarkkiin menossa. Anteeksi, anteeksi, noniin. no niin. No, no niin, ei muuta kuin onneksi olkoon maailmanmestaruudesta. Puolustava maailmanmestari on ja pysyy puolustavana maailmanmestarina tänään. Kolme mappivoittoa. Metsalamalla näytti vähän vaikealta. Sen jälkeen Meribedistä todella hienosti, vaikka tulostasot oli aika alas. Ja sitten Vuolasniva oli minusta erittäin, erittäin vakuuttava. Ja 7,2 kiloa pikkupuolelta. Uskomaton tulos kyllä sulle siitä. Ja no, miten kommentoisit sä Metsälampeita? Tosi alaset tulostasot. Neljällä kilolla oltiin top kolmessa, mikä on mun mielestä aika harvinaista jopa. Kuitenkin Metsälamalla pystyt sitten hoitaa yläkerran ja alavasemman reilusti ja riittävän hyvin, Et, ettei siitä mitään ongelmia sitten tainnut koitua, mutta taisi Metsälampi kuitenkin olla aika vaikea teillekin. Joo, ei se helppo ollut, mutta siinä kyllä sanotaan, että tuon torstain jälkeen joukkue ihan selvästi heräs, heräs pelaamaan, että tekemisen meininki oli astetta parempi ja tuota, pelattiin siinä hyvin yhteen, yhteen ja puhe kulki, että kyllä hatuun nosto koko joukkueelle, miten tuota pelasi tänään. Kyllä, se oli aika hyvin tiivistetty. Niin, niin miten se meri, että siinä merellä pinturilla taas aika kova alku olla? Joo, se kyllä nykäs. En muista, miten paljon oli pelattu, mutta tosi nopeasti oli 800 grammaa kalaa pinturilla. Että sit se antoi avantoa eteenpäin ja rupesi ehtimään, ja sit samalla siinä tuli pussiin lisää painoa että tuota, olisi aika murhaavan tuloksen kyllä vetänyt, jos olisi vetänyt tulosta koko ajan. Joo, koska mä siinä tuli muuten sanottua siinä, tota niin, sen, kun, mä, kun, näin mihin se pinturi meni, mä sanoin siinä alussa, että en muista sanoinko ihan näin, mutta kun minusta se on ihan mapin peruspaikkoja, voittopaikkoja se paikka, missä pinturi oli, ja sai aloittaa sitä yhä yksi se oli mun mielestä iso errori puolelta, ja se maksoi todennäköisesti mappivoitoja aika paljon pistesyöjä puolelle, että vaikka siinä kulukin vain kuin 8 9 minuuttia, niin se oli riittävä siinä, että Pinturi onnistui voittaa sen mapin sitten loppupeleissä aika helposti. Joo, ala, -ala oli meidän kannalta hyvä tilanne, kun sillä oli yhden miehen ylivoima aluksi. Aluksi sitten mietittiin, että meneekö ylös yksi vai kaksi pelaajaa ja puolella laittoi kolme sinne, niin se yläosa on aika hankala ja alalla tietti, että siellä voi olla kalaa melkein missä vaan, niin tuota, aika voimakkaasti painotettiin sitä. Ja... Joo, joo, ja kyllä siinä tuli muuten, mehän laskettiin siinä chatissa pyydettiin, että laskekaa reijät sieltä ylhäältä. Niin vajaa 50 avantoa sinne te sinne teitte, että sieltä, sieltä sitten vissi yhdeltä ne kalat vaan, siltä sun reijältä, sieltä matalasta. Joo, et, et, siellä siitä. oli, pys- oli jämä tulos kyllä, mutta siitä taas löytyä ne sun kalas kuitenkin. Niin, ja en tiedä saako kalat sitä minun vierestä sitten. Mm. Et, et se on ihan järkyttävän vaikeaa, että ei se niinku, laitto kolme sinne, se ei, ole, ei, ollut kyllä niille eduksi ainakaan tällä kertaa. Että hoitte sen riittävän hyvin, oli se kolmas sija, pistettä teille sieltä, ja olihan se aika selkeä lopulta, ja mutta mua, mua yllätti, en tiedä mitä te olitte mieltä, minkälaisia tulostasoja te merellä odotitte, että ne jäi loppupeleissä aika alla siksi, että siellä oltiin peläti vielä kiiskellä noin pisteillä. Joo, itse asiassa on ollut olla yläkiiskellä pisteillä. Taas 20 rajaa ja siellä nyt ei ole. Jää. Hei, nyt alkoi nyt alko pätkiä ääni. Kuuluu. Puhupa jotain. Kuuluuko? vähän Terminaattori-efekti tuli taas. puhupa oh, vielä jotakin. No niin, kuuluuko nyt? No niin, nyt on parempi. Joo, jatka vaan. no niin, tuota, niin tosi alhainen oli tulostaso. Taso kyllä siitä, että mitä odotettiin. Se, se, yllätti kyllä todella reilusti. siellä moni sanoi, että on ulkona, ulkona, mutta niin vaan pisteeltä löytyi sitten kuitenkin. Kyllä, joo, kyllä se ei, kyllä noilla ihmettelee yhtään varmasti aika paljon hämäästi tulosta siinä lopussa. No, sitten se vuolas niin vaan, täytyy sanoa kyllä, että kenttätapahtumien perusteella rupesi vähän jännittää, että näytti siltä, että kyllä puolellakin hyviä ja on, olihan niillä pistesijoja kyllä, mutta loppupeleissä meni teidän aika hienosti. Ylä, ylä, minusta yksi parhaimmista vuolas niin mitä mä oon ikinä nähnyt, että yläoikealta yli seitsemän kiloa, muista ihan sairasta, vaikka siinä oli ponariseassa, niin siitäkin huolimatta ihan sairastulos ja Esme onnistui viemään ylävasemmalta duelin, vaikka kaverilla oli kolmet veret siinä, en ole ikinä nähnyt vastaavaa, ja sanoin vielä, että meillä on vaikeuksia pelata Chrissani pois, siitä silti onnistu saamaan enemmän kalaa, plus sitten ala, joilla Jonseretilla oli varmaan vähän enemmän ja paremmat liikkeet kuin kaverilla, plus siellä sitten kaksin pelejä sun muita onnistuttiin viemään joko kokonaan tai osittain siinä mielessä, että siellä sitten pinturit sun muut pääsivät sitten vielä jämäpisteellekin, että aika, aika pelikirjan mukainen vuolasti vaan varmaan teiltä, vai miten kommentoit? No, suoraan sanottuna minä luulin, että me hävittää se mappi. Joki kuulosti niin hankalalta, mutta kyllä ne hyvin pelas yhteisen jo ja sitten, että, tuota, hyvin kyllä pelas kaikki, kaikki, siellä. En vähän pelkäsi, että tulee mappi tappio siinä, mutta... Joo, ja kyllä, riitti kyllä kuitenkin. Riitti, kuitenkin. ja kyllähän me siinä kytättiin sitä, esimerkiksi se Howell ja sen Antin siirto, kahdeksannen käypion siirto siinä, siitä, siinä paikassa, just siinä kapea, koska sitä hän kytättiin siinä parin kertaa. Sitten se nähtiin siinä 9 minuutin kohdalla ja se oli aika tärkeä siirto. Joo, Antti liputti itsensä ulos jossain kohtaa ja tuota, auttoi, auttoi muita pelaajia puhtaasti siellä sen jälkeen. Että sekin meni hyvin, hyvin, siinä mielessä, että se löyti kalaa, taas löytää useammalle ja sai otettua vihuja kiinni siellä. Että... Kyllä, joo, kyllä siinä mäkin ajattelin, itse ajattelin sitä, että Peretillä, Darekilla, Pysyörillä olisi kaikilla enemmän kalaa. En, mut muista, oliko siellä joku niistä pisteillä. Varmaan oli, mutta ei se nyt kuitenkaan ollut niin. Ja Pysyörillä oli itse asiassa alku varmaan aika hyvä sitä kärjestä. Miten mä en mu muista nyt ollenkaan, että... Mä muista yhtään. muista yhtään, miten se meni se. Paljon sillä oli kalaa. Muistaako joku muu? Sillä oli vajaa 6 kiloa muistaakseni, niin taisi olla kakkonen. Ei kun jos oli paras niistä sieltä. No joo, no se käy ihan järkeen. Jotenkin, jotenkin mulla on unoutu. Mä käyn ihan itse katsomassa täältä. En tiedä, jaanko mä tätä. Mä katson ihan itse nyt. Mulla on... Niin paljon tapahtumia, Täällä... tossa, että unohtaa kaiken. Täällä olisi minullakin nyt semmoinen kysymys nyt. Suomen joukkueen kapteenille, että kun se puolitoista kiloa rautu otti kiinni, niin jännittikö yhtään? no, ei sinä kerennyt ajattelemaan. Mulla on niin huonoa tuuria ollut aina reeneissä, että pakkohan että tulee joskus ylöskin. Niin parempi ottaa ne pelissä ylös kuin reeneissä. Ja sitten se seuraa polttava kysymys. Söikö rautu pinnalta vai pohjalta? Kyllä mä väin pinnasta periaatteessa kaiken. Ihan Aha. muutamia Välivestä ja pohjata, Mutta... Joo, joo, eli sitä tuli spekuloitua, että se lähetyksen aikana sitä miltä syvyydeltä siellä kalaa vetää, että Javier sanoi, että vähän kaikki syvyydet ja pohjasta enimmäkseen että Ed puhuu sitä pinnasta, ja nyt sä puhut sitten puolesta, että pinnasta, että no näitä, näitä eri lähestymistapoja on kyllä siellä pikkulampeet. Joo, en tiedä mitenkä Jasekki pilkki siinä vieressä, mutta sillä oli pientäkin kalaa selvästi vähemmän, että olisiko se sitten syvemmästä pilkkinyt siinä. Se voi olla, että tulostasosta tosiaan tuli sanottua itsellä, että kova taso on sellainen, jossa neljä kiloa on. Neljä kiloa pisteraja, niin kolme ja puoli kilo oli volastivalla pisteraja, se on aika kova kyllä, että kyllä siellä, kyllä siellä kovaa sai kalaa kiskoa vuolastivalla tänään, että tosiaan kertauksena, miten ratkaisi tuo vuolastiva, niin Suomelle sieltä 1, 3, 4, 5, 7, 9, 11, että siitä saatiin napattua niitä siihen väliin, ja tosiaan siitä, Joelta 5,9 kiloa, Grisalilla 4,8, Rautulammelta mutta siitäkin huolimatta Esmellä oli puoli kiloa enemmän. Vaikki ei ollut yhtään Ponariassa jossa. ja sitten Peatsiala 4,4 kiloa sieltä yläoikealta, Madekikilla 4,1. Se muuten meni aika hienosti, siis yläoikeallahan söi kalaa tosi hyvin kun kaikki oli pisteellä yläoikean lammasta, kaikki neljä pelaajaa. Siinä oli Jasek, Madekik, Peatsia 10, 9, 8. Salit ensimmäisenä. Joo. Joo, mulla oli muistaakseni noin vartin kohdalla viitisen kiloa kalaa siinä, että se survit kun rupesi loppumaan, niin sitten meni hankalaksi, mutta siinä oli kohtuu hyvä alkusyönti. Vartin, vartin kohdalla viitisen kilo. herra, siis mitä ihmettä, niin on, on ollut kyllä hyvä syönti. Ale, alempi paikka siellä on parhaimmillaan tuommoinen, vaikka on vähän epävarmaa, mutta parhaimmillaan se on totta. Joo, on kyllä, on kyllä ollut hurja pikkulampi, mutta mä luulen, että mulla ei ole enempää kysyttävää. Oikein paljon onnea Suomelle maamestaruudesta. edelleenkin puolustava maailmanmestari on ja pysyy. Kiitos oikein paljon Tintille tästä haastattelusta. Kiitos. Ja Joo, onnittelut täällä. tämän päivän suorituksen koko joukkueelle ja, ja näytti mallia jokaisessa samapissa. Samoin täältäkin kiitos järjestäjän roolissa. Joo, kiitoksia vaan tosiaan. Edille, edille, jälleen kerran viimeisestä, näitäkin se on viimeisestä studiovierailusta ja totta kai on pakko sanoa kiitoksia kaikille, kiitoksia Villelle ja kiitoksia ennen kaikkea chatille, kiitoksia kaikille, jotka on sanomaa levittäneet ja tullut pelejä katsoa. Tällä tänäänkin on ollut kova porukka, tosiaan yli sata oli ja oli tuossa pitkin peliaikalla, en muista paljon kuin huippu oli, mutta kiitoksia oikein paljon kaikille, jotka saavutti tänne paikalle. Ensimmäistä kertaa tosiaan tällä Spectator-modilla tehtiin näitä livejä, ja tosiaan tämä on sellainen ominaisuus pelissä kyllä, jota pelin kehittäjä varmasti kehittää, kun me sinne laitetaan vähän palautetta jossain vaiheessa tulemaan, ja tosiaan MM-kisojen suhteen pelit tosiaan loppu luonnollisesti tähän, vaikka ei ne, olisi kiva ollut striimata enemmänkin, mutta ei ole pelejä mitä striimata, joten MM-kisat päättyy tähän päivään, mutta tosiaan jo ne, jotka on vielä kuulolla, niin tällä viikolla foorumille tulee kyllä vielä sisältöä, sinne tulee se niin sanottu palauteviesti, missä on siellä, missä, missä niin kuin vastataan siihen, palautteeseen ja yleisiin asioihin siitä mappisysteemistä, ja sitten YouTuben puolelle totta kai tulee tämän pelin nauhoitus, niin kuin kaikkien muidenkin pelien nauhoitukset löytyy sieltä YouTubesta, ja sitten tulee vielä todennäköisesti tällä tai ensi viikolla, niin tulee toi kooste studion sekoiluista, huonoista ja hyvistä vitsistä, no en tiedä, onko niitä hyviä vitsejä ollut, mutta niistä tulee jonkunlainen kooste video tuonne, sieltä löytyy sen verran vielä kontenttia sitten YouTuben puolelta, kun sekin video saa ulos. Mutta näillä puheilla oikein paljon kiitoksia jälleen kerran kaikille sinne chattiin ja ihan jokaiselle, jotka on jeesannut meitä ja ollut katsomassa pelejä. M-kisojen osalta nähdään ensi vuonna ja tosiaan täällä mun Twitch-kanavalla, niin jos jotain pilkki, pilkkiin liittyvää, tärkeämpääkin kontenttia striimin muodossa tulee, niin mä siitä kyllä saatan ilmoitella sitten laajemmin. Mutta ensi kertaa se on oikein hyvää yötä kaikille, tai hyvää illan jatkoa sitten vielä on menossa nukkumaan, ja me nähdään sitten viimeistään ensi M-kisojen parissa. Se on hyvää yötä. Kiitos. Pakka. Hyvää, hyvää yötä. Moikka.